lämpimästi tervetuloa tänne kuvataiteilijana työsuhteessa kuukausipalkalla tilaisuuteen. Minun nimeni on Hanna Hannus, toimin Suomen taiteilijaseuran viestintäpäällikkönä ja johdatan tänään teidät tämän tilaisuuden läpi ja saan esitellä tänne lavalle toivottaa tervetulleeksi kiinnostavia puhujia. Oikein paljon tervetuloa myöskin striimin ääreen. Meillä oli paljon ihmisiä ympäri Suomea ilmoittautunut tänne seuraamaan verkkolähetystä ja toivotan teidät tosi paljon tervetulleeksi tänne. Myöskin tästä tilaisuudesta jää Suomen taiteilijaseuran YouTubeen myöhemmin tallenne, eli jos haluaa vielä palata näiden teemojen pariin, niin se onnistuu myöhemminkin. Ja tänään kuullaan pohdintoja tästä Nuoret 2023 työsuhdekokeilun opeista. Ja ehkä samalla päästään vähän laajemminkin valottamaan teemoja taiteilijoiden ja kuvataiteen ja taiteen instituutioiden välisestä suhteesta. Paljon on käyty viime aikoina ja ehkä voisi sanoa hyvin pitkään jo keskustelua kuvataiteilijoiden toimeentulosta ja nyt päästään myöskin tämmöisten uudenlaisten työelämäkäytäntöjen ääreen, jota Nuoret 2023 näyttely myöskin omalta osaltaan halusi olla mukana luomassa. Esittelen jokaisen puhujan sitten, kun heidän vuoronsa tulee, mutta sen verran sanon ohjelmamuutoksen, mikä aikaisemmin oli ilmoitettu, eli kun kuulemme tuossa hiukan myöhemmin nuoret taiteilijoiden kokemuksia, niin etukäteen ilmoitetusta poiketen niin saamme tänne toivottaa lavalle tervetulleeksi taiteilijat Iida Pii ja Elsa Tölli. Eli sen verran pieni ohjelmamuutos on tullut tähän viime tingassa. Jos on jotain käytännön kysyttävää, niin minut löytää tuolta rivistä, voi tulla vetämään hihasta, mutta sen pidemmittä puheitta toivotan tervetulleeksi ensimmäiseksi puhujaksi Suomen taiteilijaseuran toiminnanjohtajan Annukka Vähäsöyringin, joka kertoo, mikä oli Nuoret 2023 työllistämiskokeilu. Ja siitä saman tien jatketaan hyvin jouhevasti tähän oppaan julkistukseen ja esittelyyn, jota sitten tulee esittelemään saman tien perään Suomen taiteilijaseuran juristi Viivi Kuosa. Ja toivotan Annukan tervetulleeksi tänne lavalle. Kiitos paljon, Hanna. Tervetuloa kaikille. Olen tosiaan Annukka Vähäsöyrinki. Pahoittelen vähän flunssaista ääntä, mutta asia oli niin tärkeä ja sydäntä lähellä, että halusin kuitenkin tulla tänään teidän kanssa juttelemaan. Pidetään vähän välimatkaa. Eli tosiaan aloitetaan ihan täältä alusta. Nuoret 2023 näyttely. Toivottavasti moni teistä kävi sitä katsomassa Helsingin taidehallissa ja useissa galleriatiloissa täällä Helsingissä. Taustaksi hiukan, Nuorethan on todella vakiintunut perinteikäs näyttelyinstituutio. Nuoret-näyttely on järjestetty 30-luvulta alkaen ja sen perinteinen kotipaikka on ollut Helsingin taidehalli. Mutta nyt vuonna 2023 haluttiin sitten vähän uudistaa tätä konseptia ensinnäkin kutsumalla mukaan laajan joukon kumppaneita, näyttelyorganisaatioita, mutta myöskin asiantuntijakumppaneita. Meillä oli siellä muun muassa Frame, Nuori Taide sekä Praxis-koulutusohjelma Kuvataideakatemiasta hankkeen kumppaneina. Ja tosiaan näyttely laajeni ensimmäistä kertaa sinne taidehallin seinien ulkopuolelle erilaisiin eri kokoisiin näyttelytiloihin Helsinkiin, muun muassa Hamiin ja Suomen taiteilijaseuran jäsenliittojen gallerioihin. Ja meillä oli ennätysmäärä hakijoita ja hakemuksia tänä vuonna. Nuoret-näyttelyyn perinteisesti ja tälläkin kertaa taiteilijat valitaan avoimen haun kautta. Eli juryn toimesta, jota johtaa kuvataiteilija, tällä kertaa Emma Ainala. Tässä näkyy näyttelyn valitut 36 taiteilijaa tai taiteilijaryhmää, eli hurjan tiukan seulan kautta on tämä upea joukko mukaan valikoitunut. Siellä oli todella mielenkiintoinen poppo. Tässä näkyy näyttelyn tavoitteet, eli se mistä tänään puhutaan on nimenomaan tämä tavoitteemme kehittää uudenlaisia reiluja työelämäkäytäntöjä kuvataiteen alalla. Ja me ollaan käytetty tätä Nuoret-näyttelyä jo muutaman kerran aikaisemminkin tällaisena kulttuuripoliittisena ikään kuin laboratoriona. Siellä on muun muassa pilotoitu näyttelypalkkiota, joka onkin sitten vakiintunut tänne Suomeen ja toivottavasti monelle teistäkin jo tuttu. Tässä näkyy vielä näyttelyhankkeen kumppanit sekä vielä tukijat. Ja
kaikista tärkein merkittävin tukija meille oli Suomen kulttuurirahasto, jota ilman ei olisi pystytty toteuttamaan tätä työsuhdepilottia, josta tänään keskustellaan. Eli ihan lyhykäisyydessään liittyen näihin reiluihin työelämäkäytäntöihin haluttiin testata tällaista konseptia, jossa kuvataiteilija työllistetään työsuhteeseen siksi aikaa, kun hän valmistaa näyttelyään. Lisäksi hänelle osoitetaan tuotantobudjetti. Me tutkittiin tilannetta ja ei löydetty mitään ihan vastaavaa, ei Suomesta eikä ulkomailta. Eli uskoakseni ollaan oltu tässä aika uuden äärellä ja todellakin pilottia oltu tekemässä. Ja tosiaan, koska oltiin tässä nyt ensimmäistä kertaa asian äärellä, niin työnantajatahona toimi Suomen taiteilijaseura, vaikka toki ajatuksena on ja toiveena, että jatkossa nimenomaan näyttelyorganisaatiot olisi niitä työnantajatoimijoita. Tässä avaan ihan konkreettisesti, puhutaan rahasta, eli aloitetaan siitä palkkatasosta. Se määriteltiin silloisen, kun apurahahakemusta kirjoitettiin, niin silloisen Taiken läänintaiteilijan palkan mukaan, eli 2 900 € kuussa. Todettakoon, että se on sitten noussut aika paljon, eli muistaakseni viimeisin tieto Taikesta oli, että se on nykyään noin 3 300 sitä luokkaa. Ja mikä on hyvä, se on siis lähellä suomalaisen mediaaniansiota 3 400, joka on myös meillä taiteilijaseurassa niin kuin taidepoliittisena tavoitteena, eli ikään kuin tavoitetasona, kun puhutaan kuvataiteilijoiden unelma- ja toivepalkoista. Lisäksi tämä tuotantobudjetti oli maksimissaan 15 tonnia ja asia toteutui käytännössä niin, että taiteilija sai itse hakea uudella teosehdotuksellaan, jonka osaksi hän oli laatinut budjetin, jossa oli tarpeellista käyttää tätä meidän määrittelemää palkkatasoa, minkä lisäksi sitten taiteilija itse arvioi, että minkä verran niitä muita tuotantokuluja mahtoi teoksen toteuttamiseen liittyä. Ja täällä viimeisessä kohdassa näkyykin, että se työsuhde riippui ihan taiteilijan tarpeista, eli kuinka pitkä jakso oli lopulta kyseessä. Keskimäärin ne oli 1 ja 3 kuukauden välillä. Se palveli tätä tarkoitusta parhaiten. Ja tosiaan 11 taiteilijaa tähän kokeiluun mukaan pääsi, vaikka 36 oli mukana. Eli kiinnostusta ja halua olisi ollut runsaasti enemmänkin, mutta tässä reunaehdot määritteli tietysti se meidän hankebudjetti, eli kulttuurirahaston tuki. Ja siitä huolimatta kaikille näyttelyn taiteilijoille maksettiin näyttelypalkkio, joka on siis tämä opetus- ja kulttuuriministeriön taksahinnaston mukainen 500 € tällaisesta ryhmänäyttelystä sekä sitten kuvaston näyttelykorvaus. Ja tekijänoikeudet luonnollisesti pysyivät taiteilijalla, eli tässä on tämmöinen niin kuin uudenlainen tulonhankkimispolku, jos me ajatellaan, että taiteilija työllistetään työsuhteeseen, osoitetaan hänelle tuotantobudjetti, mutta kuitenkin sitten taiteilijalla pysyy oikeudet teoksensa ja hän pystyy vielä myymäänkin sen myöhemmin ja saamaan siitä tuloa. Eli tässä on ikään kuin monta tällaista ansainnan kohtaa. No sitten meitä tietysti kiinnosti kovasti ennakkoon, että millä tavalla työlainsäädäntö taipuu tällaiseen kokeiluun ja oli aika paljon kysymyksiä itsellämmekin mielessä, mutta lopulta sitten kaikki menikin yllättävän hyvin. Meillä oli Suomen taiteilijaseuran juristi oli hyvin tärkeässä roolissa perkaamassa sitä, että mitä se työlainsäädäntö sanoo tällaisesta kokeilusta. Ja muun muassa tällaiset kysymykset kuin työntekopaikka, välineet, työturvallisuus ja niin edelleen on tietysti kysymyksiä, jotka perinteisesti kuvataiteilijan työssä toteutuu vähän eri tavoin kuin tällaisessa traditionaalisessa palkkatyössä. Lopulta asiat ratkaistiin sillä tavalla, että taiteilijat kuuluivat Suomen taiteilijaseuran työterveydenhuollon piiriin, eli samanlaisella sopimuksella kuin muukin henkilöstö, mutta sitten pääsääntöisesti sopimuksenvaraisesti taiteilija vastasi itse näistä muista kohdista, eli työskentelytiloista, turvallisuudesta ja niin edelleen. Ne sitten vain todettiin siellä sopimuksessa. Ja tosiaan seuran toiminnanjohtaja oli siinä esihenkilön roolissa. No niin, mitä seuraavaksi? Eli me ollaan kyselty palautetta kirjallisesti ja suullisesti tästä kokeilusta ja hyvin positiivisia ovat olleet taiteilijoiden kokemukset. Mä ajattelen, että tässä on ehdottomasti sellainen mahdollisuus
katsoo laajemminkin kuvataiteen toimialaa Suomessa siitä näkökulmasta, että taiteilija voitaisiin työllistää uudella tapaa ja taiteilijan toimeentulopaletti voisi kasvaa. Ja me halutaan tietysti kannustaa nyt ennen kaikkea niitä näyttelyorganisaatioita, isoja ja pieniä, kokeilemaan rohkeasti tätä työsuhteista työtä. Se ei, kuten sanottu, esimerkiksi juridisesta näkökulmasta ole niin monimutkaista kuin mitä olisi voinut ajatella. Ja nythän onkin käynnissä useita hyviä kokeiluita ollut jo muutaman vuoden ajan. Esimerkiksi kuntakuvataiteilijamallia on testattu useissa kunnissa ja myöskin ammattikorkeakouluilla on ollut tällaisia työllistämiskokeiluita. Mutta haluaisin tässä vielä huomioida sen, että esimerkiksi nämä kuntakuvataiteilijakokeilut, niin ne eroaa toki tästä meidän kokeilusta sikäli, että niissähän sitä taiteellista työtä ohjaa laki kuntien kulttuuritoiminnasta. Eli ytimessä on se, että taiteilija tuottaa jonkinlaista palvelua kuntalaisille tai osallistavaa taidetta kuntalaisille. Ne on tavanneet olla sen luonteisia. Kun taas tässä Suomen taiteilijaseuran kokeilussa ja mitä toivotaan, että laajemminkin päästäisiin Suomessa testaamaan, tavoitteena on juurikin se, että taiteilija tekee itsenäistä taiteellista työtään, eli ihan sitä omaa ydintyötään, mutta palkkasuhteessa. Hyvä. Ja tosiaan olemme tuottaneet oppaan organisaatioiden käyttöön näistä kokemuksista. Se on hyvin käytännönläheinen. Se löytyy suomeksi, ruotsiksi ja englanniksi sähköisessä muodossa. Ja tässä kohtaa täytyy osoittaa kiitokseni seuran viestintäpäällikkö Hanna Hannukselle, joka on tehnyt hurjan urakan oppaan kokoamisessa. Ja meidän juristi Viivi Kuosa on katsonut lakiosiot läpi ja seuraavaksi esittelee oppaan tarkemmin. Onko tässä kohtaa edellä mainitusta jotain kysyttävää ennen kuin päästän Viivin ääneen? Se oli tyhjentävä. Noniin, eli Viivi saa jatkaa. Kiitoksia. Kiitos Annukka. Olen tosiaan Viivi Kuosa, Suomen taiteilijaseuran juristi ja lähdetään yhdessä katsomaan, että miltä opas näyttää. Tosiaan oppaan tarkoituksena on kannustaa erilaisia organisaatioita, instituutioita, pieniäkin toimijoita palkkaamaan kuvataiteilija työsuhteeseen. Ja tarkoituksena on ollut, että tämä opas tarjoaisi tietoa ja ennen kaikkea työkaluja sen tekemiseen ja toteuttamiseen. Tässä on vilaus oppaan sisältöön. Se sisältää artikkeleja muun muassa Kuporen tutkijoilta, sitten käytännönläheisen katsauksen työsuhteeseen, työsopimukseen juridisesta näkökulmasta ja lisäksi taiteilijahaastattelut Nuoret 2023 näyttelyyn osallistuneilta taiteilijoilta, miten he kokivat työsuhteen ja ylipäänsä tämän koko kokeilun. Ensimmäisenä tosiaan oppaassa on taustoitus Sakarias Sokalta ja Vappu Rengolta. Onko jompikumpi mahdollisesti paikalla tänään? Hienoa, kiva juttu. Tosiaan artikkeli on katsaus taiteilijan työn professionalisoitumiseen ja taiteilijan työn edellytyksiin ennen ja nyt, mahdollisesti myös tulevaisuudessa. Ja artikkelissa todetaan, että palkkatyön rakenteet on olleet ja edelleen on varsin heikot kuvataiteilijoille. Ja tyypillistä on, että kuvataiteilija rakentaa toimeentulonsa erilaisista vaihtelevista lähteistä, apurahoista, erilaisista keikkatöistä ja muista tulonlähteistä. Ja artikkelissa viitataan siihen, että taiteen ja kulttuurin barometriin vuodelta 2021 yhtenä havaintona oli, että taiteilijat toivoisivat, että he voisivat keskittyä yhteen työllistämisen muotoon erilaisten tapojen yhdistelyn sijaan. Toki myös yksi havainto barometrissä oli, että apuraha on taiteilijalle tutuin ja helpoimmin lähestyttävä työllistymisen tai tulon saamisen muoto, että koska palkkatyön rakenteet juurikin ovat heikot, niin palkkatyötä tai sillä työllistymistä ei koettu niin mielekkäänä ja toivommekin, että tämä opas ja ylipäänsä taiteilijaseuran hanke voisi sitten mahdollisesti muuttaa osaltaan tilannetta. Seuraavaksi oppaassa on juristin osio, jossa käydään läpi työsuhteisen työn etuja sekä taiteilijan että työnantajan kannalta. Luonnollisesti työsuhteessa tehtävä työ antaa taiteilijalle paremmin turvaa ja takaa
vakaamman toimeentulon. Ja siitä syystä myöskin nuoret hankkeessa kokeiltiin työsuhdepilottia. Ja toki työnantajalle kuvataiteilijan palkkaamisella on yhteiskunnallista ja taidepoliittista merkitystä, mutta se voi myös mahdollistaa uudenlaisia hankkeita. Mainittiin jo kuntakuvataiteilijahankkeet, ne tavoittaa uusia yleisöjä kunnissa esimerkiksi. Mahdollisuuksia on monia. Taiteilija kun pystyy keskittymään taiteelliseen työhönsä ja luomaan läheisemmän yhteistyösuhteen työnantajan kanssa, niin siitä voi syntyä vaikka mitä. Lisäksi artikkelissa tehdään muutamia huomioita siitä, että mitä kannattaisi ottaa huomioon, kun kuvataiteilija palkataan. Tässäkin hankkeessa huomattiin, että apurahoilla saattaa olla vaikutuksia siihen, voiko taiteilija ottaa työsuhteista työtä vastaan. Ja lisäksi taiteelliseen työhön kuuluva erityispiirre on taiteen vapaus. Miten se suhtautuu työnantajan työnjohto-oikeuteen? Sitä käsitellään oppaassa. Se on hyvin tärkeä aihe, mutta se ei missään tapauksessa ole este sille, etteikö kuvataiteilija voisi työsuhteessa toimia. Mutta nämä on sellaisia erityisasioita, mitä kannattaa ottaa huomioon. Lisäksi oppaassa on hyvin käytännönläheinen osuus taiteilijan työsopimuksesta, minkälainen se voisi olla. Tässä kuvassa näkyy muistilista taiteilijan työsopimuksen laatimisen tueksi. Siinä on annettu vinkkejä, että mitä työsopimukselle kannattaa sisällyttää. Ja juristin viestihän on, että huolellisesti laadittu työsopimus palvelee sekä taiteilijaa että työnantajaa, kun työsuhteen pelisäännöt on selvät. Ja erityisesti sen takia, että kuvataiteilijan työsopimus saattaa poiketa muiden saman organisaation työntekijöiden työsopimuksista, niin sen takia ollaan todettu, että halutaan jakaa nuoret hankkeessa havaittuja, hyväksi todettuja sopimuslausekkeita ja vinkkejä työsopimuksen laatimiseen. Viimeisenä oppaassa on taiteilijahaastatteluja. Miten näiden taiteilijoiden työsuhteet järjestettiin, miten he kokivat itse työsuhteisen työn. Ja myöhemmin kuullaankin vielä taiteilijoilta itseltään, että miten he kokivat tämän hankkeen. Ja kuten Annukka mainitsi, niin on monella kielellä saatavilla opas PDF-muodossa vapaaseen käyttöön. Se on julkaistu Suomen taiteilijan verkkosivuilla. Toivottavasti oppaasta on teille hyötyä ja saatte siitä uusia oivalluksia tähän aiheeseen. Kiitos. Kiitos paljon, Viivi. Onko tässä kohtaa jotain yleisökysymyksiä ennen kuin päästään sitten Suomen kulttuurirahaston toimitusjohtaja Susanna Pettersson lavalle? Voin vielä sen verran nyt mainita, että jos menette Suomen taiteilijaseuran verkkosivuille artists.fi, niin sieltä löytyy nyt ihan ensimmäisenä tulee vastaan tämä uusi opas kieliversioineen. Eli nyt se on ihan virallisestikin sitten saatavilla. Kysymysten ohella saa myös esittää kommentteja, jos tulee mieleen myös loppuesitysten aikana. Mutta jos ei sen kummempia käsiä täältä nyt nouse, niin pääsetään Susanna Pettersson kertomaan Suomen kulttuurirahaston näkökulmaa tähän aiheeseen. Tervetuloa. Joo, hei, hyvää huomenta kaikille sekä täällä paikan päällä että verkossa. Mä oon tosi iloinen siitä, että sain kutsun tänne tilaisuuteen tänään. Ja tuun puhumaan taiteen ja kulttuurin merkityksestä yhteiskunnassa. Nyt mä vähän sommittelen näitä koneita uudestaan niin, että mä en seiso kuvien tiellä. Ja omasta paitsi tutkijahistoriastani myös työtaustastani johtuen, niin mä itse asiassa ajattelin ottaa vauhtia tuolta menneiltä ajoilta ja katsoa
sitä, että miten asiat tässä maassa järjestettiin 1800-luvulla ja mitkä on niitä kysymyksiä, jotka on tärkeitä tämän päivän näkökulmasta. Ja mä aloitan itse asiassa tuolta 1800-luvulta, jolloin Suomessa rakennettiin kansalaisyhteiskuntaa. Niin kuin tiedätte, geopoliittisesta tilanteesta johtuen Suomi tippui silloisen Venäjän ja Ruotsin väliin, joka tarkoitti sitä, että kaikki taidetta koskevat rakenteet hävisi tästä maasta 1809 tapahtumien jälkeen. Ja kaikki piti rakentaa alusta. Sakari Topelius, joka oli melkein näissä kaikissa hankkeissa mukana, hän kuvasi sitä, että tämä maa oli kuin valkoinen paperi. Kaikki piti rakentaa alusta. Se, millä tavalla Suomi eroaa kaikista muista Pohjoismaista ja suuresta osasta Euroopan maista, on se, että nämä rakenteet synnytettiin tässä maassa kansalaisyhteiskunnan turvin, eli ihmiset yhdistystoiminnan avulla synnytti ne rakenteet. Tuossa on muutamia mainittu. Suomalaisen kirjallisuuden seura oli ensimmäinen, joka perustettiin 1831. Sen jälkeen Suomen taideyhdistys, joskin ensimmäinen aloite tämän yhdistyksen perustamiseksi tehtiin jo vuonna 1834. Ja taiteen kentän näkökulmasta taideyhdistys oli todella merkittävä, koska käytännössä ensimmäinen asia, minkä se teki, oli se, että se perusti piirustuskoulun, joka on siis tänä päivänä ikään kuin se Kuvataideakatemian edeltäjä. Eli loi mahdollisuudet suomalaisille taiteilijoiden aluille alkaa opiskella kuvataiteiden alkeita. Tuohon aikaanhan kouluun sisään otettavat oli iältään 2-13-vuotiaita ja siitä ylöspäin, että tilanne oli vähän eri, mutta se periaate oli tärkeä, eli luotiin ne mahdollisuudet ja samalla myös väylä jatko-opintojen pariin. Taiteilijaseura, joka perustamisvuonnaan oli avoin kaikille taiteilijoille, eli sieltä löytyi kuvataiteilijat, arkkitehdit, kaikki, taideteollisuusyhdistys, näitä muutamia ja tätä listaa voisi jatkaa monella muullakin toimijalla. Se, mikä oli tärkeää, oli se, että melkeinpä kaikki nämä rakennetut tai perustetut yhdistykset, siellä takana melko lailla samoja ihmisiä, joilla oli hyvin semmoinen niin kuin, suuri visio siitä, että mitä suuntaa kohti tämä maa olisi kulkemassa. Ja kulttuuri ja taide nähtiin aivan olennaisena osana tätä niin sanotun sivistysvaltion rakentamista. Mä olen ottanut tähän joitain esimerkkejä siitä, että mitä se sitten tarkoitti. Yhteisiä kertomuksia haluttiin luoda kaikilla tavoilla ja yhteisiä kertomuksia rakensivat niin säveltäjät kuin kirjailijatkin. Näissä kuvissa näette Fredrik Paasiuksen, Maamme laulun säveltäjän, Runebergin, Topeliuksen ja myös pari kuvituskuvaa siitä, että miltä Helsinki tuolloin näytti. Senaatin tori, siinä vielä Engelin tuomiokirkon portaiden paikalla oli päävartiosto. Heillä oli aika tämmöinen ohjelmallinen ajatus siitä, että mitä maa tarvitsi. Se tarvitsi monumentteja, se tarvitsi rakennuksia, se tarvitsi kertomuksia, kirjallisuutta, historiaa ja tietysti kuvataidetta. Ja kuvataiteen osalta tällä ydinjoukolla oli myös aika semmoinen selkeä ajatus siitä, että minkälaisia asioita haluttiin kuvittaa. No tässä on todella näitä erilaisia rakennus- ja monumenttityyppejä. Portaanin monumentti vuodelta 1864 oli Suomen ensimmäinen laatuaan, josta Jyrki Siukonen on muuten kirjoittanut aivan erinomaisen kirjan. Sitä mä voin kaikille suositella. Tähän kokosin muutamia esimerkkejä sellaisista teoksista, joita taideyhdistyksen
piiristä haluttiin tähän maahan generoida siis maisemamaalauksia, historia-aiheita, kansankuvauksia ja tietysti Kalevala oli äärimmäisen suosittu aihe. Ja miksi näitä teoksia haluttiin, niin se oli ikään kuin juuri sen niin kuin kansallisen kertomuksen rakentamiseksi. Ja tämä on kiinnostava kysymys siinä mielessä, että jos toisaalta mietitään sitä, että kuinka maassa tunnistettiin se, että taiteella on valtavan suuri merkitys ja sitten samalla sitä niin kuin tietyllä tapaa välineellistettiin, ohjattiin tiettyyn suuntaan. Pyydettiin taiteilijoita esimerkiksi maalaamaan historiamaalauksia ja tietysti myös tilattiin muotokuvia, tästä pari esimerkkiä. Enkä malta olla mainitsematta sitä, että lehdistössä käytiin kipakkaa keskustelua siitä, että oliko sopivaa tilata muotokuvia elävistä henkilöistä. Ja muutenkin ton ajan lehdistön tai lehtien lukeminen on hirveän hauskaa, koska esimerkiksi näyttelykritiikit oli sen tyyppisiä, että niissä käytiin joka ikinen näyttelyssä esitetty teos läpi. Ja näyttelykritiikit saattoi olla niin pitkiä, että ne julkaistiin ei ainoastaan yhdessä numerossa, vaan 4 peräkkäisessä numerossa, jotta koko kritiikki tuli julkaistua. Tänä päivänä tilanne on toinen, merkkimäärät on rajattuja ja kaikkea ei päästä käsittelemään. Ja tätä kansallista kulttuuriperintöä rakennettiin todella myös sitten kirjallisuuden osalta. Tähän en nyt sen enempää tänään pysähdy, mutta haluaisin täältä 1800-luvun aineistoista kuitenkin nostaa esiin sen, että se oli se aika, jolloin tämän yhdistystoiminnan ansiosta lähti kasvamaan monet niistä käytännöistä, jotka on tänä päivänä sellaisia, jotka me otetaan itsestäänselvyyksinä. Taidekoulutus, taideyhdistys, joka tässä tuli mainittua, perusti myös taiteilijoiden matkastipendit, apurahat. Jo varhain täällä ymmärrettiin, että jotta taiteilija pystyy työssään kehittymään, hänen on syytä lähteä maan rajojen ulkopuolelle. Erilaiset palkinnot, joita kutsuttiin Ducati-palkinnoiksi, niitä jaettiin vuosinäyttelyissä. Näyttelytoiminnan rakentuminen ylipäätään kuului näihin ensiaskeleihin lähinnä 60-luvulta eteenpäin. Ensimmäinen tämmöinen yhden taiteilijan tuotantoa esittelevä näyttely oli Werner Holmbergin näyttely hänen kuoltuaan, ja se järjestettiin tuolla seurahuoneella. Kritiikki lähti kehittymään, ja aika ilahduttavaa suomalaisen taidekritiikin historiassa on se, että yksi näistä varhaisista suomalaisista naistaiteilijoista, Fanny Kuhrberg, oli niitä ensimmäisiä todella näkemyksellisiä kriitikoita. Taiteilijoiden luottamustehtävät, nekin käynnistyy tässä vaiheessa, erityisesti kun Suomen taideyhdistys nimittää ostolautakuntaansa ensimmäiset taiteilijat. Ensimmäinen oli Magnus von Wright. Ja rahoitusmekanismit. Ja tällä tarkoitan sitä, että aika varhaisessa vaiheessa käynnistyy myös ajatus siitä, että yksityiset ihmiset voivat lahjoittaa varojaan esimerkiksi taideyhdistykselle, taiteilijaseuralle, jollekin näistä mainituista tahoista. Ja tämä yhdistys jakaa sitten varat eteenpäin siihen tarkoitukseen, mihin lahjakirjan säätäjä on sen määrännyt. No sitten muutama sana tästä Suomen kulttuurirahastosta nyt. Mä olen tässä joukossa uusi tulokas. Aloitin tehtävässäni kesäkuun alussa. Sitä ennen oli 5 vuotta tuolla Lahden toisella puolella Tukholmassa Nationalmuseumin pääjohtajana. Ja mitä kulttuurirahastoon ja sen toimintaan tulee, niin meillä on onneksi täällä mukana myös Veli Markus tänään, joka on loikannut Suomen museoliittoon, mutta Veli Markus tuntee Suomen kulttuurirahaston äärimmäisen hyvin ja voi tarvittaessa myös sitten huolimatta tästä uudesta roolistaan niin vastata varmaan myös kysymyksiin niiltä osin, jos itse en niihin pysty vastaamaan. Mä halusin ottaa kulttuurirahastoista mukaan tänään myös sen, että kuinka rahasto syntyi, kuinka se rakennettiin, koska sillä on nyt sit myös linkki siihen
kansalaisyhteiskunta-ajatukseen, joka liittyy myös suomalaisen taidekentän rakentumiseen. Tässä on hyvin hieno tämä taustatarina. Kulttuurirahasto perustettiin kansalaiskeräyksen turvin 1938. Koululaiset keräsivät rahaa ja voisin vaikka lyödä vetoa, että tässäkin salissa ja verkossa on melkoinen määrä ihmisiä, joiden perheenjäsenet, sukulaiset ovat tähän keräykseen osallistuneet. Itse löysin sieltä isoäitini isän, joka Tampereella toimi opettajana ja oli lahjoittanut keräykseen 40 markkaa. Peruspääoma kerättiin, kulttuurirahasto perustettiin vuonna 1939 ja päinvastoin kuin monet muut rahastot, niin tämä ei perustu siis toisin sanoen jonkun yksittäisen tahon, siis lahjoittajan omaisuuteen tai yrityksen varallisuuteen, vaan lähtee todella kansasta. Toinen semmoinen erityispiirre on se, että Suomen kulttuurirahastolla on niin sanottuja maakuntarahastoja, eli toiminta ulottuu ihan konkreettisesti koko maahan. Tuossa on vähän noita perustamisvuosia. Näette, että varhaisimmat niistä on lähteneet tai käynnistyneet tuossa 50-luvulla ja viimeisimmät sitten 70-luvulla. Ja tätä maakuntarahastoverkostoa mä itse kutsun tämän kulttuurirahaston tämmöiseksi supervoimaksi, koska se tarkoittaa sitä, että meillä on tavallaan keskusteluyhteys koko maahan. Ja nyt näiden ensimmäisien kuukausien aikana mulla on esimerkiksi ollut mahdollisuuksia puhua niin tuolla Kolilla kuin Kuusamossa ja Kokkolassa ja Jyväskylässä ja Tampereella ja saattaa joku kaupunki tässä unohtuakin. Muun muassa paikallisten taiteilijoiden ja kulttuurialalla toimivien henkilöiden kanssa siitä, että mitkä ne taiteen ja kulttuurin tekemisen edellytykset tässä maassa on. Ja se nyt ei tietenkään ole yllätys, että tekemisen edellytykset vaihtelee todella paljon sen mukaan, että missä päin Suomea asuu. Ja meidän täytyy pystyä huolehtimaan siitä, että taiteen tekeminen on mahdollista myös muualla kuin näissä kasvukeskuksissa. Teitä varmasti kiinnostaa sit myös se, että miten kulttuurirahaston jakamat apurahat taiteen osalta jakautuu. Tämä on keskusrahaston jako viime vuodelta. Ja siellä näette, että kuvataiteet on 28% tästä kaikesta. Lähelle tulee myös säveltaiteet. Ja taustalla tässä puolestaan on sitten se, että se jaettavissa oleva apurahojen määrä, se ei ole täysin vapaa, vaan se kiinnittäytyy jälleen niihin lahjoittajiin. Näitä niin sanottuja nimikkorahastoja on tällä hetkellä lähes 900 ja lahjoittajan tahtoa noudatetaan. Eli jos lahjoittaja on määrännyt, että varat on käytettävä, sanotaan nyt vaikka syöpätutkimukseen, niin sitä ei voi käyttää mihinkään muuhun kuin tähän mainittuun tarkoitukseen. Sitten muutama sana noista taiteen tekemisen edellytyksistä, eli mikä on olennaisinta nyt. Tämä on se kysymys, jota itse pyrin kaikissa keskusteluissa nostamaan esiin. Ja vähän liittyen siihen, mikä tässä aikaisemmissa puheenvuoroissa tuli esille, niin mä mielelläni käytän tämän tyyppistä kuvaa kuvaamaan sitä, että kun me puhutaan taiteen tekemisestä, kun me puhutaan kulttuuritoimijoista tai puhutaan vaikka kulttuurirahastosta, niin meidän täytyy pystyä niin kuin asemoimaan itsemme ikään kuin tämän tyyppisen kuvan keskelle, joka tarkoittaa sitä, että me ollaan aktiivisessa yhteydessä yhteiskunnan muihin toimijoihin. Jos me sijoituttaisiin yksinomaan vaikkapa kolmannelle sektorille tai yksinomaan akateemisen tutkimuksen puolelle tai bisneksen puolelle tai julkishallintoon, niin me jäätäisiin sinne omaan pieneen kuplaan. Mutta sen sijaan, että jotta me saadaan
hyviä tuloksia aikaiseksi, jotta me päästään niihin omiin tavoitteisiin, niin pitää huolehtia siitä, että meillä on elävät yhteydet näihin yhteiskunnan erilaisiin toimijoihin. Toinen kysymys, jota mä paljon pohdiskelen, on se, että mitkä on niitä tällä hetkellä akuutteja aiheita. Tätä kysymystähän voi lähestyä hirveän monesta näkökulmasta ja mä otin nyt vain yhden tämmöisen kuvan mukaan tänään. Tämä on Sitran megatrendi-raportista tältä vuodelta, jossa kuvataan sitä, että mitkä on niitä ongelmia, jotka meidän täytyy pystyä yhteiskunnallisella tasolla ratkaisemaan. Mä tuon sen kuvan tähän tilaisuuteen tänään siksi, että väistämättä kaikki ne isot kysymykset, jotka meiltä tällä hetkellä polttelee, vaikuttaa myös taiteen tekemiseen. Mitä kenttä sitten käytännössä tarvitsee? Taiteen tekemisen edellytyksestä huolehtiminen on mun mielestä siis kaiken A ja O. Ja tämä on sellainen kysymys, jota ei voi niin kuin marginalisoida vaan jonkun toimijan vastuulle, vaan siinä täytyy olla mukana sitten itse asiassa kaikki nämä tahot, jotka muun muassa tässä screenillä tällä hetkellä näkyy. Ihan sieltä valtionhallinnosta eri toimijoihin asti. Uudet toimintamallit, erilaiset aloitteet ja kokeilut, aina tärkeitä. Mutta sitten mä myös sanoisin, että se työn näkyväksi tekeminen ja työn arvostus on sellaisia asioita, joista ei voi puhua riittävästi. Ne on todella, se on hyvä aihe siis niin kuin johonkin toiseen tilaisuuteen. Mä ajattelin myös näyttää ihan lyhyesti se, että mitkä on niitä kulttuurirahaston tällä hetkellä käynnissä olevia apurahan muotoja. Tämä jakautuu sillä tavalla, että niin sanottu lokakuun haku, joka on vielä päällä, sen kautta jaetaan nyt tällä kierroksella 30,5 miljoonaa ja tammikuun haku, joka kanavoituu näiden maakuntarahastojen kautta, niin sieltä lähtee liikkeelle 16,2 ja sitten näiden lisäksi on erityiskohteita, joista muun muassa liikkuvuusapurahat ja taiteilijaresidenssit on teille erityisen kiinnostavia. Kaiken kaikkiaan puhutaan sitten vähän yli 52 miljoonasta. Ja tähän kohdistuu, niin kuin sanottu, niin ei pelkästään taiteisiin, vaan myös tieteisiin. Kaikkein olennaisin kysymys mun mielestä tämän päivän aiheen kannalta on kuitenkin tämä, ja nyt täytyy sanoa, että me ei suunniteltu tätä etukäteen, mutta taiteen vapaus on se, jonka mä haluan nostaa tässä ihan viimeiseksi esiin. Että tehtiin mitä tahansa, niin tästä täytyy pitää aina kiinni. Ja näihin sanoihin mä myös tämän oman esitykseni haluan lopettaa. Kiitos. Kiitos oikein paljon Suomen kulttuurirahaston tervehdyksestä ja kiinnostavista sanoista. Erittäin asiallinen ja sopiva päätös tästä hauskoja siltoja puheenvuorojen välille. Nyt vaihdan tästä esitystä ja kutsun tänne seuraavaksi paikalle nuoret näyttelyn taiteilijat keskustelemaan. Juuri nyt muulla yleisöllä on erinomainen mahdollisuus käydä santsaamassa kahvia. Ja Elsa ja Iida voitte siirtyä tänne lavan eteen. Kiitoksia.
tervetuloa tänne aamun tilaisuuteen. Meillä on täällä paikalla kaikkinensa tosiaan 36 taiteilijaa oli mukana Nuoret 2023 näyttelyssä ja tänään julkaistettuun oppaaseen tässä työsuhdekokeilussa olleista on haastateltu 5 taiteilijaa, nuorta taiteilijaa, pyritty siihen, että olisi erilaisia kuvataiteen tekemisen muotoja, vähän eri vaiheessa uraa olevia nuoria kuvataiteilijoita. Sillä tavalla, että näistä kokemuksista olisi sitten oppaan käyttäjille ja lukijoille mahdollisimman suuri hyöty, koska minulle haastatteluiden tekijänä esimerkiksi tuli hyvin vahvasti esille näistä sellainen, että kyllä se kuvataiteen tekemisen muoto, tehdäänkö veistosta vai performanssia, niin vaikutti myös aika paljon niihin kokemuksiin, että minkälaisia oli. Ja ehkä osittain sen takia meillä onkin täällä tänään paikalla 2 vähän erityyppisiä teoksia näyttelyyn tehnyttä taiteilijaa. Aloitetaan sieltä Iidasta, eli paikalla on kuvanveistäjä. Määristäytkö itsesi kuvanveistäjäksi? Iida Pii. Onko se täällä? Ootas. Mä laitoin sen mielestäni. Noin, nyt pitäisi olla. Odotaan hetki, nyt. Kuuluuko? Nyt joo. Kuuluu hienosti. Joo, pääasiallisesti teen kuvanveistoa, mutta myös valokuvaa ja kirjoittamista. Ja minun praktiikassa on aika tyypillistä se, että minä vaihdan tosi paljon tekniikkaa. Että minulla ei ole tavallaan, että se on kuvanveistoa tilassa, mutta se itse materiaalit ja prosessi vaihtelee hyvin paljon, että mitä se sitten on niin kuin projektin mukaan. Se idea määrittää aina sen tekniikan. Ja Nuoret 2023 näyttelyssä sulta nähtiin täällä näytöllä yleisölle vasemmalla näkyvä teos Merkkipäivänäsi. Tämä oli esillä, osa varmaan kuvasta tunnistaakin, Taidehallin kuvanveistosalissa. Ja materiaalina tässä veistoksessa oli muun muassa juhlapusero, metalliputki ja muovitynnyri. Sä työskentelit tässä 3 kuukautta, ensin marras-joulukuussa 2022 ja sen jälkeen vielä maaliskuussa 2023, eli vähän niin kuin osittain. Miksi päädyit hakemaan Nuoret 2023 näyttelyyn ja tällaisella työsuunnitelmalla? No siis hain, koska halusin tietysti olla mukana, tai siis se tuntui jotenkin mielekkäältä ryhmänäyttelyltä ja se sopi aikatauluun. Ja sitten tavallaan minä hain, siis siinähän pystyi hakemaan niin kuin sekä valmiilla teoksilla että työsuunnitelmalla, ja minä päädyin hakemaan työsuunnitelmalla, koska mulla ei tavallaan valmiina ole sellaisia teoksia, mitkä suoranaisesti olisi mennyt ryhmänäyttelyyn. Ja sitten tämä oli semmoinen teos, mitä minä en olisi tehnyt ilman tätä työsuhdetta. Et siinä on niinku tavallaan kuljetusta ja materiaalihankintaa, tai siis sillä lailla, että tämä oli mahdollista tehdä sillä, että minulla on valmiina budjetti ja minä voin hankkia materiaalit ennen kuin minä aloitan työskentelyn. Ja sitten siinä oli tosiaan se, että sen pystyy aikatauluttaa silleen, että se on 2 osassa, että eka tavallaan tehdään se valmistava työmateriaalit ja sitten on niinku 1 kuukausi, missä kaikki tavallaan, että siinä oli tavallaan semmoinen välissä semmoinen niin kuin epäonnistumisvara, jos tilaukset on myöhässä tai jos jotain ei löydy, niin tavallaan joo, niin sitten se tuntui niin kuin hyvältä ja mahdolliselta projektilta just tähän, että sitten se tuntui helpolta hakea. Plus, joo, ja siis pääsyy just se, että voi hakea samalla näyttelyä ja rahoitusta, mikä yleensä menee sillä, että haetaan näyttelyä ja rahoituksesta ei ole vielä tietoakaan ja ei tavallaan voi, niin kuin, pitää aloittaa työt, mutta ei tiedä, että ei uskalla tilata mitään vielä.
suht tyypillisen tilanne kuvataiteen alalla, mutta ei niin kauhean tyypillinen tilanne muualla yhteiskunnassa. Kiitos Iida. Siirrytään seuraavaksi esittelemään Elsa Tölli. Kerroit Nuoret -näyttelyn yhteydessä, että olet runoilija, esiintyjä ja huikentelija. Ja miten hieno titteli. Sä oot keikkaillut lavarunoilijana ja julkaissut myöskin runoilijana ja opiskelet nyt Taidekoulu Maassa. Ja toteutit performanssin Finaalilaulu, josta yksi kuva tuossa esillä. Tämä oli Hamissa tämä esitys ja lisäksi Taidehallin avajaisissa oli myös sulta tämmöinen lyhyempi esitys. Joo, ja sitten oli vielä Taidehallissa Aivan, yhden kerran kokonaan. Just näin. Ja sun kanssa päästiinkin juttelemaan kokemuksista jo aikaisemmin. Sun haastattelu löytyy myöskin tästä julkaistusta oppaasta, eli tavallaan tämmöistä performanssin toteuttamisen näkökulmaa. Kerrotko hiukan itse omin sanoin vielä itsestäsi taiteilijana ja miksi päädyit hakemaan Nuoret -näyttelyyn? Joo, eli mä oon Elsa Tölli ja olen työskennellyt esityksen ja kirjallisuuden rajamaastossa. Eli mä oon tehnyt esityksiä aika erilaisiin paikkoihin ja se on niinku ollut semmoinen, mikä on kiinnostanut myös, että miten ne tilat vaihtuu. Olen just lavarunotapahtumissa aloittanut ja sitten olen tehnyt esityksiä festareilla ja kirjastoissa ja nyt myös taidemuseossa. Ja mä päädyin sain tiedon just tuolta kouluyhteisöstä, että ilman sitä en olisi ehkä löytänytkään tämän haun äärelle. Päädyin just tätä työsuunnitelmalla hakemaan just siksi, että on tottunut, että tekee esityksen vartavasten johonkin paikkaan, että voi suunnitella sen sitten myös sen perusteella, että mitä haluaa just tänne tuoda. Kiitos. Lähdetään vielä, sitten kun oli hakupäätös tullut ja lähditte teosta tekemään, niin mä voisin ensimmäisenä Iidalta kysyä, että minkälainen kokemus sulle oli se, että teit taidenäyttelyyn teosta ja siinä olikin mukana työnantajaprosessissa verrattuna siihen, että aikaisemmin olet työskennellyt itsenäisenä vapaana taiteilijana, niin minkälainen ero tämä oli? Näkyykö se jotenkin siinä itse taiteessa ja miten se vaikutti sun työskentelyyn? No siis eniten se näkyy tavallaan jo siinä työsuunnitelmavaiheessa, että tavallaan, joka on tavallaan myös jää tietysti sen työsuhteen ulkopuolelle, mutta tavallaan että se budjettisuunnitelma ja teossuunnitelma, niin minä tein sen ehkä niinku tarkemmin kuin sit, jos mulla olisi niinku, tavallaan, että se oli niinku jossain määrin kuitenkin pitävämpi. Me on semmoinen niinku tekijä, että me kyllä suunnittelen hyvin paljon ja teen sitä, mitä suunnittelen, ja se on ehkä myös aika epätyypillistä. Mutta nyt se oli ehkä vielä jotenkin pitävämpi. Ja sitten kyllä se tuntui siis, että siinä oli aika paljon sellaista painetta ja huolta pois, että pystyi keskittymään siihen itse niin kuin työskentelyyn. Ja siinä kyllä niin kuin heräsi kysymykset ylipäätään sellaisesta työstä tai niin kuin tavallaan, tai siis ylipäätään on joku työnantaja. Tai että minä en ole ihan yksin, mutta sitten tavallaan se, että mitä meiltä vaaditaan. Ja totta kai se sopimusvaiheessa määriteltiin, enkä meistä lopulta tuntenut siitä kauheata painetta, mutta sitten minä mietin niin kuin sellaisena yleisenä mallina. Ja heräsi kysymyksiä just siitä omasta työstä, koska yleensä se on niin kuin, että taiteen lisäksi tekee myös muita töitä, jotka on yleensä sellaisia töitä, missä on aika tosi rajatut ne niin kuin jotenkin mahdollisuudet vaikuttaa siihen omaan työnkuvaan. Ja sitten se tuntuu myös sellaiselta vähän niin kuin ihanalla tavalla myös niin kuin vapaalta, että
ainakaan mun työhuoneella kukaan ei voi antaa mulle potkuja. Tai niinku, et siellä minä on täysin vastuussa siitä niinku moraalisesta pohdinnasta, mikä on arvokasta, mikä on oikein. Minä en voi niinku ollenkaan mennä sen taakse, että tämä on vaan minun työtä. Tai niinku, sit minä huomasin niinku pohtivan tällaisia asioita, että mitä jos minä olisin aina, missä vaiheessa siitä tulisi sellaista että se, että minulla on työ ja että minä saan rahaa, niin mitä se tekee sille omalle ajatusprosessille. Joo, koska yleensä on aika semmoinen, se on niinku pelottavaa, mutta siihen on niinku tottunut myös, että tavallaan on sellaisessa, ei ole mitään hävittävää tilanteessa tai on vaan niinku voitettavaa, niin se oli ehkä se isoin sitä kokemusta jotenkin, mitä se herätti. Ja se oli siis katkeran suloinen kokemus myös. Totta kai taiteilija näkee aika paljon sellaisia yhteiskunnan kerroksia, mutta tuossa niin tietysti, ja siis myös etenkin se, että sit kun vielä työskentelee silleen näyttelyssä, missä osa on tullut valmiilla teoksella ja osa on työsuhteessa, ja sitten sehän on myös, siis yleensä työskentelee sellaisissa ympäristöissä, missä muut on työsuhteessa ja itse on vaikka apurahalla tai kustantaa sitä työskentelyä muulla työllä, niin se on niin selvää, että se on, mutta se tuntui kummalliselta myös olla tällä kertaa se itse, joka saa palkkaa ja joku toinen ei saa. Joo. Kiitos. Eli tässä tuli ehkä aika hyvin sun vastauksessa esille niitä epävarmuuksia, mitä tyypillisesti kuvataiteilijan ammatin harjoittamiseen liittyy. Mitä Elsa, miltä susta tuntuu tehdä performanssi työsuhteessa ja koitko, että siellä työsuhteella olisi ollut vaikutuksia sun työskentelyyn jo laajemmalta ajalta ja vaikuttiko se toisaalta siihen itse teokseen, että sen sai tehdä jollain tavalla turvassa huolilta? No kyllähän se vaikutti jo joku ajoissa, sai tietää, että tämmöinen siintää siellä niin kuin tulevaisuudessa, niin se luo semmoista turvaa. Onhan niin kuin parhaimmillaan tämmöinen palkkatyöhän on semmoinen, että siinä on se sopimuksen ja sen rakenteen luoma turva ihan eri tavalla kuin itse on tottunut niin kuin esiintymispalkkiolla tai sitten ihan freelancerina muita keikkatöitä tehden rahoittaa just, niin kuin Iidakin mainitsi, niin sitä omaa taiteellista työtä. Tai sitten 1 tai 5 kuukauden tämmöisillä lyhyimmillä apurahoilla. Mutta joo, kyllä se vaikutti siis siihen. Toki niin kuin, se on aika erilaista se esitys, sit miten siellä, miten mä harjoittelen sitä vaikka omassa kotona verrattuna sitten, että tämä oli mulle täysin uudenlainen tila. En ole ennen esiintynyt Blackboxissa ja enkä taidemuseossa kuin kerran, niin tavallaan niin kuin siinä oli tosi monta uutta asiaa, mitkä tuli myös eteen, mihin ei osannut tällä tavalla varautua. Ja mä tiedän, että on monille niin kun ensimmäistä kertaa voi olla mukana näyttelyssä, niin tuntuu, että tuli myös tosi paljon kaikkea uutta tietoa. Ja itsellä on myös nyt tullut sellainen just palo jotenkin oppia myös tätä systeemiä niin kuin näin sosiologin näkökulmasta, että miten tämä voisi just toimia myös niin kuin muunlaisissa tiloissa kuin museoissa, jonne kaikki taiteilijat ei välttämättä pääse tai edes halua, tai että oma taide ei välttämättä sovi sinne. Itsekin huomasi kyllä, miten erilainen tila museo on esiintyä kuin vaikka jotkut baarit tai festarit, missä mä oon niin kuin tottunut esiintymään. Et kyllähän se siis niin kuin, myös kun itsellä oli tosi lyhyt se työsuhde, niin kuin 1 kuukauden, niin siinä ei tietyllä tavalla ehdi myöskään mennä sellaiseen tilaan välttämättä, että mikä vaan on mahdollista, kun se on koko ajan tiedossa, että tämä nyt tulee kohta esille. Ja tämä on niin iso näyttely, että siinä on myös niin kuin, tietyllä tavalla paineet myös jotenkin antaa kaikkeensa tai jotenkin kiteyttää siihen niin kuin paljon ajattelua, niin ehkä yleensä mä haluaisin kyllä
palkkatyössä, jos on mahdollista olla, mitä se ikinä onkaan, niin mun ideaali olisi se, että siinä myös jäisi aikaa ja resursseja esimerkiksi muiden taiteesta lukemiselle ja kriittiselle ajattelulle ja että osaisi myös tai siis saisi mahdollisuuden myös käyttää aikaa vaikka näiden kaikkien rakenteiden opiskeluun, niin semmoinen jäi nyt pois, koska se oli niin lyhyt aika. Mutta se on nyt tullut vähän jälkikäteen, että mitä kaikkea haluaa vielä oppia ja tehdä eri tavalla. Tästä päästäänkin aika hyvin, jos mennään seuraavaksi vähän konkretiaan. Te olette nyt harvinaisia kokemusasiantuntijoita tällaisesta vielä vähän utopistisesta kokeilusta, mutta jota toivottavasti tulevaisuudessa on enemmän yleistä ja siihen tällä tilaisuudella ja oppaallakin tähdätään, että se olisi helpompaa kuvataiteen instituutioille työllistää kuvataiteilijoita. Te olette työskennelleet hiukan keskenään erilaisilla teoksilla ja työtavoilla. Miten te koette, että teidän työskentelyn kannalta olisi sellainen ideaalimalli työskentelyyn? Meillähän tarjottiin tässä mahdollisuutta, työsuunnitelmassa saattoi esittää, että minä kuukausina haluaisin työskennellä ja sitä saattoi myös halutessaan jakaa niin, että osa kuukausista oli 50% työajalla. Ja minkälaisia asioita teidän taiteen tekemisen tavoista, ehkä nyt puhutaan vaikka veistoksen tekeminen ja esitystaiteellisen niin kuin tämmöisen esityksen performanssin tekemisestä, niin minkälainen ajanjakso, valmistautumisaika, kaikki yhteen putkeen vai olisiko parempi jotenkin jakaa työsuhdetta kahteen osioon tai muuten, niin minkälainen olisi, jos saisitte valita, kuvittelisitte, että tekisitte vaikka jonkun seuraavan samantyyppisen teoksen johonkin tulevaan näyttelyyn, niin mikä olisi ideaali? Haluaako Iida vaikka aloittaa? Siis minä mietin ylipäätään tätä työsuhdetta sillä lailla, jos minä mietin niin kuin, miten minä haluaisin, siis mulle mieleisin on edelleenkin kuitenkin se apuraha, mutta sitten minä ajattelen jotenkin sillä lailla elämänkaaren kautta ja sitten jos minä mietin niin kuin muita, siis mulla ei ole niin kuin hoivavastuita tai muuta sellaista, mutta mietin aika paljon, että jos olisi, niin varmaan on just sellaisia niin kuin elämänvaiheita, missä se niin kuin todella olisi niin kuin tarpeen. Ja sillä lailla, että nyt tuntuu tosi myös okolta jossain määrin se, että minä en tiedä, mitä vuoden päästä tapahtuu. Et nyt se on ihan yllättävän okei, tai kyllä se vähän niin kuin, mutta siis tavallaan niin kuin, että olisi joku semmoinen, että niitä vaihtoehtoja olisi enemmän, että minä tietäisin, että minulla on semmoinen vaihtoehto, että sitten joskus, jos minä haluan, niin minä voin myös mahdollisesti tehdä taidetta työsuhteessa. Joo, mutta sit, jos minä mietin työsuhdetta tai tuollaista niin kuin teoksen valmistamista, niin sitten kuvanveistosta tulee tavallaan, minä työskentelen silloin, että minä etsin materiaaleja. Ja sittenhän siinä on totta kai paljon sellaista, että sinä et tavallaan tiedä, mitä sinä etsit. Tai että sinä tiedät sit, kun sinä näet. Ja sitten minä opettelen paljon uusia asioita. Niin se tavallaan, että miten sitä tavallaan omaa työtään järjestää, niin työvaiheet saattaa vähän vaihdella paikkaa tai vaikka ne olisi ne samat, niin sitten siinä on hyvä olla joustoa. Ja niin kuin minä itse valitsin tehdä sen 2 osassa, että tavallaan, että minulla on jotain liikkumavaraa ja jos joku tilaus, jos joku työkalu ei saavu postissa, niin se ei vaikuta minun aikatauluun. Ja sitten totta kai siinä on myös kaikki ne muut aikataulut, mahdolliset muut näyttelyt, jos olisi ollut residenssia, jos olisi ollut tavallaan, koska me on niin aina sellaisessa niin odotusmoodissa, että me on hakemuksia vetämässä ja me on niin hakenut eri tilaisuuksia. Ja sitten se on aika arpapeliä, että mitkä niistä tärppää. Niin se jousto siinä aikataulussa on niin kaikkein paras. Että mulle niin ihaninta olisi tavallaan sillä lailla, että nyt
tulee työsuhde, valmistetaan tämmöinen teos ja sitten minä tietäisin, että se valmistetaan vaikka vuoden aikana ja deadline on tämä, mutta esimerkiksi kuukausia, minä se työ tapahtuu, voi vaikka täysin siirtää missä vaiheessa työsuhde tahansa, jos se on tarpeen, että ei tule sellaisia tilanteita, että joutuu kieltäytymään muista asioista, jos on siis kyseessä lyhyt työsuhde. Joo. Pitemmästi tietysti eri. Se olisi tietysti tosi eri kokemus olla niin kuin pitkään jonkun. Tai myös sillä, että olisi työsuhteessa ilman, että se on joku yksi teos, mikä toteutetaan. Sellaisiakin tosiaan on kokeiluja, on ollut, mitä Annukkakin mainitsi avauspuheenvuorossaan, esimerkiksi kunnat tai korkeakoulut on toteuttanut tällaisia työsuhteisen kuvataiteilijan kokeiluita vähän erilaisillakin tehtävänannoilla, mutta tässä työskenneltiin näyttelykontekstissa. Ja Elsa, miten itse ajattelet, että minkälainen olisi ideaalimalli työskentelyyn tämmöisen performanssin tekemisen kannalta? No se kyllä riippuu aika paljon. Tuntuu, että ne olosuhteet määrittää niin kuin aika paljon sitä myös, että millaisen teoksen tekee. Että jos saisi miettiä, että minkälaisen teoksen haluaa tehdä ja sitten optimoida ne olosuhteet, niin tietenkin se olisi hieno. Ja monet asiat, mitä Iida sanoi, niin resonoi kyllä. Just vaikka toi, että omakin työskentely on sellaista hidasta ja pitkään muhivaa. Vähän niin kuin kirjoittamistyökin on sellaista, että se tahti on aika hidas. Ja itse haluaa myös just samalla niin kuin opiskella ja tavallaan niin kuin tehdä muutakin työtä kuin sitä tuottavaa työtä siinä niin kuin teoksen työstämisvaiheessa. Ja just tollainen malli, mikä Iidalla oli ollut, että on vähän niin kuin yhdenlainen vaihe ja sitten tauko ja sitten uudestaan työsuhde, niin voisi toimia. Joo, kyllä mä haaveilen siis apurahasta, että joskus saisi vielä niin kuin työstää rauhassa pidempään. Mutta ehkä just tuo joustavuus ja se, että itselläkin tällä hetkellä toimii aika lailla se, että siinä on semmoista vaihtelevuutta ja että on vähän niin kuin erilaisia olosuhteita, mistä tehdä teoksia, niin toimii. Yes. Tosiaan otan tässä pikkuhiljaa omalta osaltani viimeisen kysymyksen, mutta vielä meillä on tilaa aikataulussa, jos yleisöstä haluaa joku vielä kysyä taiteilijoilta jonkun kokemuksen tai muun. Mutta otetaan loppuun tämmöinen kokoava kysymys, eli miten koitte nuoret tämän näyttelyn työsuhdekokeilun ja haluaisitteko tulevaisuudessakin työskennellä vastaavalla tavalla näyttelykontekstissa tai muuten kuvataiteilijana työsuhteessa? Joo, kyllä ehdottomasti haluaisin ja nimenomaan etenkin sellaisissa jossain tietyissä elämänvaiheessa, missä kaipaa sellaista vakautta. Ja sitten totta kai kyllä se myös työskentelyn taiteilijan elämässä on myös työskentelyssä on jotenkin suunnanmuutoksia ja vaiheita, niin kyllä näkee myös, että se on rikkaus, että on niin kuin monia vaihtoehtoja. Ja kyllä me näen tässä niin kuin tosi paljon hyvää ja siis sellaista turvaa myös. Siis vaikka joku simppeli asia, että sulla on työturvallisuus niin kuin mietittynä etukäteen ja siis ainahan se on, mutta että se niin kuin vaikka sopimuksessa mietitään ja työterveydenhuolto ja kaikki semmoinen mahdollinen työyhteisö. Minusta tuntuu, että omaa sellaista tekemistä rikastuttaa tosi paljon se, että on kollegoita, jotka on niin kuin yhteisö, mutta sitten voisin kuvitella, että se jossain vaiheessa uraa olisi myös ihana niin kuin olla tavallaan työyhteisössä konkreettisesti. Yleensä se tapahtuu sellaisen niin kuin studioyhteisöjen kautta tai niin kuin työryhmien kautta se niin kuin jonkunlainen työyhteisö. Joo, mutta siis ehdottomasti
niin kuin haluaisin vielä työskennellä työsuhteessa, mutta tällä hetkellä uraa, niin se kaikkein mieluiten vaihtoehto on se apuraha. Ja näen, että työsuhde, mitä niin kuin pitempään on, niin ehkä siihen myös sellaiseen totaaliseen niin kuin jotenkin yksinäisyyteen ehkä kaipaa jonkun vaihtelun, mikä voi olla se työsuhde. Eli näiden niin kuin tavallaan vuorottelu voisi olla sellainen ideaalimalli. Joo, tietysti niin kuin se vuorottelu on totta kai tuo paljon sellaista, niin kuin, tai että se on sellaista silppua ja sitten siihen vaikuttaa, tai usein on niin kuin muita töitä, on taidetöitä, apurahatöitä ja sit vielä tukisysteemi tai niin kuin yhteiskunnan tavallaan niin kuin kaikki mahdolliset työttömyysjaksot ja kaikki tällaiset. Niin tietysti toivoisin, että se olisi jotenkin että tavallaan, että se niinku, että se olisi nimenomaan semmoinen turvaa ja vakautta lisäävä vaihtelu, eikä semmoinen säätöä lisäävä vaihtelu. Näiden kysymysten parissa varmasti monet luovan alan tekijät painiskelevat. Mutta miten Elsa koet, haluaisitko tulevaisuudessakin työskennellä työsuhteessa taiteilijana? Joo, haluaisin kyllä. Ja just tämä yhteisö, mikä mainittiin, niin kyllä mun mielestä kaikki tämmöiset rakenteet, mitkä vähän vielä lisäisi sitä, että olisi työyhteisö myös niin kuin taiteilijana ja kaikki semmoinen järjestäytyminen kyllä niin kuin olisi tervetullutta mun mielestä taiteilijan työhön. Ja joo, kyllä. Ja kyllä mulla on nyt tullut semmoinen kyllä into tämän raportin myötä myös niin kuin kuulla, että miten tämä niin kuin voisi laajentua myös niin kuin pienempiin gallerioihin. Että kiva nähdä, että nämä myös voi muuttua, nämä tämmöiset rakenteet, jotka juontaa 1800-luvulle historiansa. Siihen tähdätään. Sieltä tuli yleisökysymys. Mä pyydän, jos voit mikrofoniin sanoa, että ne kuuluu striimin äärelle. Joo, kiitos hei hyvästä keskustelusta. Tämä ei ole niinkään kysymys, tämä on nyt vähän tämmöistä ääneen ajattelua. Mä mietin tätä taiteilijoiden palkkauskysymystä nyt siitä näkökulmasta, että silloin kun yrityksillä oli vielä tapana hankkia taidetta kokoelmiinsa, niin se oli niin kuin yritysten tapa tukea taiteilijoita. Ja hankinnat kohdistuivat siis ihan tyypillisesti eläviin taiteilijoihin. Esimerkiksi UPM aikanaan rahoitti Hugo Simbergia. Serlackius oli sekä Gallen Kallelan että Lennart Segerstrålen suuri mesenaatti, ja näitä esimerkkejä on todella paljon. Voisiko ajatella, ja tämä nyt katson taiteilija seuraan päin, että voisiko ajatella sitä, että esimerkiksi tämän päivän elinkeinoelämän haastaisi siitä näkökulmasta, että koska te ette enää kartuta niitä taidekokoelmia, niin mitä jos käynnistätte tämmöisen palkataan taiteilijaohjelman? Kiinnostava avaus. Avokonttoreista seinätkin ovat monesti poistuneet, niin millä on perusteltu tätä taidekokoelmien myöskin. Onko Iidalla tai Elsalla joku ajatus tähän? Kiinnostaisiko? Tai... Joo, tietysti siinä on niinku, niin sitten sillä lailla, että mikä, tai jos ajatellaan niinku yrityksistä, niin itsellä on aika voimakas ehkä se siinä taidetyössä, että minkä firman kanssa suostuisi tekemään yhteistyötä. Tai niinku, joo, että tämä oli niin kuin, tämä tuntui myös niin kuin hyvältä, että se on tavallaan taidetta tukeva, taiteen vapauden ja merkityksen ymmärtävä niin kuin instituutio, missä on palkkasuhteessa. Että sitten me ajattelen sitä työsuhdemallia, että sit jos se menee niin kuin sellaisen
Niin, tai just sillä, että toivoisi, että se jotenkin joku yritysmaailma suodattuisi kuitenkin nimenomaan instituutioiden kautta, mitkä ymmärtää sen toimenkuvan ja vapauden. Varmasti malli on alkutekijöissään kiinnostava avaus ja tässä on hyvä silta ehkä jatkaa keskusteluita. Oliko teillä vielä joku viimeinen sana? Joo. Tai yleisesti tästä teemasta vielä, jos oli, niin lyhyet kommentit vielä loppuun, niin sitten päästetään seuraavaan puhujaan. Joo, siis minä mietin vielä tällaisen niin kuin työpaikkana. Tai siis sillain, niin kuin, että myös yksi vaihtoehto olisi se, että on tavallaan, että jos se on niin kuin fyysinen sijainti, koska nythän kaikki oli tavallaan omilla studioillaan, niin sitähän niin kuin tai että se on myös sellainen, että jokainen taiteilija hankkii ne omat työkalunsa. Ja välillä kuvanveistäjänä toivoo, että voisi mennä tavallaan johonkin pajalle. Siis koska myös on sellaisia työvaiheita, mitä ei ole turvallista tehdä yksin. Ja siinä ei ole myöskään järkeä, että kaikki jotenkin tekee sen niinku, ne hankinnat, niin tietysti myös se on yksi vaihtoehto, että se on fyysinen paikka myös, jossa on joku tietty malli, miten siellä on erilaisia taiteilijoita töissä. Täällä oli Veli-Markus Tapiolla kommentti. Vielä otetaan tähän kohtaan. Ole hyvä. Joo, kiitos. Kun sä sanoit, että olisi mukavampi tehdä, tuntuu niin kuin paremmalta tehdä työsuhteessa työtä vaikkapa taiteilijaseuraan kuin vaikka Lockheed Martinin, niin mä oon tästä asiasta vääntänyt tästä työsuhdeasiasta hirveästi Paula Tuovisen kanssa, kun se on ollut hänelle semmoinen taikessa tämmöinen juttu. Ja mä oon itse aina sitä niin kuin suhtautunut siihen sillä niin kuin, juuri tämän takia niin kuin varauksella tähän ajatukseen siinä, että valtio ryhtyisi hankkimaan taiteilijoita työsuhteeseen tai kunta. Ja siinä mielessä musta on aivan erinomainen tämmöinen kokeilu, jossa taiteilijaseura hankkii. Just tavallaan silloin ne juuret ovat siinä kansalaisyhteiskunnassa tai missä ne juuret sitten onkin. Ja mä en näe tätä niinkään taiteen vapausongelma, vaan taiteen relevanssiongelmana. Että 60-luvulla ihan oikeasti suunniteltiin, että pitäisikö valtion palkata tällaisia olisi perustettu sellaisia kammiosäveltäjän virkoja, jotka säveltäisi musiikkia, joka olisi vaan hirvittävän hyvää niiden säveltäjien mielestä, että pantaisiin pöytälaatikkoon. Ja silloin syntyisi parasta mahdollista musiikkia. Mä uskallan väittää, että tulevat vuosisadat arvostaa Beatlesin musiikin 60-luvulta huomattavasti korkeammalla kuin näiden kammiosäveltäjien teokset. Ja tavallaan tällaisessa tilanteessa, jossa ikään kuin julkinen valta ryhtyisi suoraan työllistämään tämmöisiä valtiotaiteilijoita, mä en se niin kuin suurena vaarana ei niinkään vapaudella, vaan niin kuin taiteen merkityksen vähentämisellä, että syntyisi ikään kuin kammiokuva-taiteilijuutta. Ja mutta siinä mielessä mä tervehdin kyllä tätä kokeilua, että siis jos tähän työsuhdesuuntaan ollaan menossa, niin silloin nimenomaan tällaisten erilaisten järjestöjen kannattaa niin kuin napata se aloite tässä kohdassa. Tietysti niin kuin on hyvä olla sillä lailla itselle rehellinen, että tämä sinänsähän ei millään tavalla vaikuta niin kuin, siihen kokonaisresurssiin. Rahan määrä on aina X ja se voidaan jakaa eri tavalla. Ja silloin on tietysti hyvä etsiä niitä mielekkäimpiä tapoja. Mutta tuossa kun Susanna viittasi, että mä ollut kulttuurirahastossa, niin kun mä sinne tulin, niin mulle niin kuin, siis, mä tulen musiikkialalta ja siis aivan umpi musiikkialalta, 2 muusikon lapsi, musiikin tohtori. Niin mä kuvittelin, että mä ymmärrän taidemaailmaa. No enhän mä ymmärtänyt kuin musiikkimaailmaa. Mulle suurin niin kuin semmoinen, miten nyt sanoisi, elämys tuolta kulttuurista on se, miten hirveän poteroituna eri taiteen alojen sisäiset tarinat on. Ja jokainen niistä, voin luvata, käy vuorollaan selittämässä kulttuurista, että he ovat katveessa, aivan erityisessä katveessa. Ja sitten kun sitä katsoo sieltä Norsulutornista, niin kaikilla on kuitenkin hirveän samanlaiset tarinat. Esimerkiksi kun tuossa jossain puheessa todettiin, että aivan erityisen tyypillistä on se, että kuvataiteilija joutuu ottaa taloudellista riskiä ennen kuin se itse sitten se tilaus tulee teota. No tämähän on teatterissa ihan sama juttu ja sillä lailla. Et siinä mielessä tässä musta niin kuin, samoin kuin tämä teidän työsuhdeopas, siis kun Viivi Annas Kuosa sanoit, että mitään niin kuin juridista ongelmaa tälle ei ole. Ei ole, se on ihan selvä. Mutta koska esimerkiksi musiikissa tämä on ihan arkipäivä ollut, iät ja ajat, niin tavallaan mä toivoisin,
ikään kuin taiteilijoiden edunvalvonnan näkökulmasta niiden raja-aitojen madaltamista ja katsomista. Ne teidän naapurit on ehkä ratkaissut näitä kysymyksiä jo kauan sitten. Mutta kaiken kaikkiaan tosi hieno hanke tämä taiteilijaseuralta ja nimenomaan just se suunta, tai just sen kaltainen taho, jonka kannattaa tätä asiaa edistää. Kiitos paljon palautteesta ja kommenteista. Otetaan vielä lyhyt kommentti Annukka Vähäsöyrinki ja sitten päästetään Arja Miller seuraavaksi lavalle. Tässä kohtaa jo kiitos Iidalle ja Elsalle. Kiitos omastakin puolestani ja kiitos mielenkiintoisista kommenteista. Mä ajattelen, että tätä työsuhteinen työasiaa voi katsoa ainakin kahdelta kantilta. Eli tavallaan taiteilijan asiantuntijuus ja taiteellinen osaaminen on sellaista, jota voi toki käyttää millä hyvänsä yhteiskunnan sektorilla hyvin mielenkiintoisilla tavoilla, vaikkapa jossakin kaupungin strategiaprosessissa. Mutta sitten se, minkä äärellä me tässä ollaan, on juuri se tavallaan niin kuin vapaa taiteellinen työskentely, ja niitä mahdollisuuksia onkin tosi vähän. Eli mä ajattelen esimerkiksi tätä yritysesimerkkiä, että näin, että taiteellista jotenkin ajattelua ja osaamista voisi hyvin monimuotoisella tavalla käyttää, mutta siinä ollaan ihan uuden äärellä, että ketä ne olisi ne tahot, jotka pystyisi mahdollistamaan sen itsenäisen vapaan taiteellisen työskentelyn ikään kuin apurahan tavoin, mitä tekin tässä toitte esiin, että se on se ideaali tapa toimia. Ja just sitähän tässä Suomen taiteilijaseuran hankkeessa sen tyyppistä asetelmaa on haettu. Ja kiva kuulla, että Veli-Markuksenkin mielestä tämä on ollut hyvä avaus. Meillähän on sellainen tilanne, että vaikka meillä on laaja yhteisöverkosto Suomessa, niin toistaiseksi ainakin se meidän kuvataideyhteisöjen rahoitus on aika heikkoa. Mä katsoisin tässä avauksessa nimenomaan museoiden suuntaan, koska museot on meidän alalla niitä ikään kuin perinteisimmin työnantajaksi ymmärrettäviä tahoja. Toivoisin, että siellä olisi nimenomaan rohkeutta ja innovatiivisuutta katsoa, että voisiko sitä näyttelytoimintaa ajatella uusiksi myös tästä näkökulmasta. Kiitos kaikille. Kiitos ja kiitoksia Iida-Pia ja Elsa Tölli kokemuksista. Seuraavasti Annukka loikin täydellisen aasinsillan tähän seuraavaan puheenvuoroon, eli Arja Miller, HAMin Helsingin taidemuseon johtaja, tulee kertomaan taiteilijan ja museon yhteistyöstä. Ole hyvä. Mä laitan sun diat esiin. Kiitos ja huomenta kaikille ja kiitos kutsusta tulla puhumaan tänne. Mä oon Arja ja aloitin tosiaan HAMin johtajana maaliskuun lopussa, eli mäkin olen aika tuore siinä hommassani. Mä olin aikaisemmin Emmassa ja sitä ennen täällä Kiasmassa ja hyvin tuttu paikka tämä seminaaritila. Joo, kiitti. Joo, no niin, eli mulla on ihan tämmönen kuvakimara tähän alkuun aina. Jotenkin kiva koota sitä niin kuin taiteilijan työtä ihan konkreettisin kuvin esitettynä. Tässä on esimerkkejä nyt seuraavissa kuvissa niin 2 Helsinki Biennaalista. Juurihan päättyi viime viikonloppuna toinen Helsinki Biennaalin editio. Juuri itse asiassa, jos olette kiinnostuneita tsekkaamaan, niin laitettiin lopputiedotekin tuosta Biennaalista. Eli se on nyt tullut kello 10 ulos STT:ltä. Mä käyn ihan vaan näin tällä lailla, että näettekö te, onko mä edessä? Mä istun hetkeksi, niin näette paremmin. Sen enempää. Tässä on nyt sitten tältä vuodelta Lotta Petronellan työskentelystä. Et Lottahan oli mukana Vallisaaren kokonaisuudessa ja hänellä oli poikkeuksellisen paljon semmoista performatiivista, että useita eri esityksellisiä niin kun, tilanteita myös siellä Vallisaaressa. Ja kohti uutta biennaalia mennään, että 25 jo kovasti suunnitellaan, että sehän tekee HAMin toiminnasta, niin kun, se on yksi komponentti HAMin toiminnassa, joka tekee tästä niin kun harvinaisenkin laaja-alaista. Ja toinen komponentti, joka tekee niin kun museosta hyvin laaja-alaisen, on julkinen taide. Puhun siitäkin sit myöhemmin vähän lisää. Joo, mutta nyt sitten varsinainen tekstidia, niin mä aloitan tällaisella itsestäänselvyydellä, että ilman taiteilijahan ei ole taidemuseota, että taiteilija on museon tärkein yhteistyökumppani.
Mä sanoisin, että taiteilija, yleisö ja sitten se museo, ne muodostaa sen niin kuin kolmiyhteyden, mikä on tietysti itsestään selvää, mutta no, me ollaan ytimessä siinä ja musta me ei koskaan puhuta tarpeeksi tai ikään kuin sitä asiaa ei ole vielä tyhjennetty, että mitä se tarkoittaa se taiteilijan työskentely museossa ja mitä se tarkoittaa se yleisölle työskentely. Että vaikka ne on itsestäänselviä yksinkertainen asia, niin siitä itse asiassa aukeaa tosi paljon erilaisia kysymyksiä. Ja yksi pointtihan on, näkökulma on se, että taiteilija saa näyttelytuotannon yhteydessä tuekseen koko sen museon moniammatillisen yhteisön. Eli se ei ole vaan niin kuin instituutio sellaisena epämääräisenä hahmona, vaan museossahan työskentelee ihan fantastinen niin kuin moniammatillinen yhteisö. Ja silloin kun tehdään näyttelyä yhteistyössä taiteilijan kanssa, niin siinä on mukana sitten tietysti kuraattorin panos. Ja toivon, että meilläkin Hamissa, niin mä oon tosi ylpeä meidän kuraattoreista ja toivon aina sitä, että se olisi semmoinen tärkeä tuki myös taiteilijalle, se vuoropuhelu, minkä kuratointi mahdollistaa. Ja sitä kautta niin kuin sen teoksen ja sen teoksen esittämisen miettiminen niin kuin siinä näyttelykontekstissa, että taiteilija saa niin kuin ikään kuin siitä lisää itselleen siitä keskustelusta kuraattorin kanssa. Sitten on tietysti ihan tämä meidän konservaattorien ja taiteilijan yhteistyö ja teknisten asiantuntijoiden ja taiteilijan yhteistyö. Se on mun kokemuksen mukaan nykytaiteessa niin itse asiassa aika iso rooli tekniikalla ja teknisillä asiantuntijoilla, että usein taiteilijalla niin ei ole välttämättä niin kuin saattaa olla selkeä ajatus, mutta ei aina. Eli voi olla, että just sen teknisen asiantuntijan ja kuraattorin kanssa niin kuin sitä asiaa ja sitä teosta ja sitä ideaa työstetään pidemmälle siksi sellaiseksi teokseksi, että se pystytään esittämään tietyssä tilassa. Koska sitten taas niillä teknisillä asiantuntijoilla on käsitys siitä tilasta ja sen reunaehtojen, niin kuin, mitä se mahdollistaa ja mitä se tarvii ja mitä niin kuin teos tarvitsee voidakseen olla esillä esimerkiksi puoli vuotta. Et mä luulen, että se on nyt museoissa vähän niin kuin trendinä liittyen myöskin kestävämpään ajatteluun, eli näyttelyajat pidentyvät. Ja se asettaa uudenlaisia haasteita siihen, että miten teos toimii. Et esimerkiksi jos on mekaaninen teos, niin miten se saadaan oikeasti järkevästi toimimaan niin, ettei sitä tarvitse huoltaa joka päivä. Ja miten se tehdään ikään kuin se toiminnallisuus sellaiseksi. Niin nämä on usein niitä kohtia, missä sitten teknisen asiantuntijan konservaattorit panos on ihan hirveän tärkeä. Ja sitten tietysti teosturvallisuuteen liittyvät asiat, että mietitään yhdessä, että teokset on turvallisia kaikille museon kävijöille, jotka on sitten hyvin erilaisia niin kuin pienistä lapsista ihan kehen tahansa. Ja sitten on tämä taiteilijan työtä museoissa tehdään tunnetummaksi ja näkyvämmäksi varmasti just yleisötyön ja viestinnän keinoin. Eli sitten mietitään yhdessä ne niin kuin tapahtumat ja onko tässä nyt jotain niin kuin lisäohjelmaa ja mitkä on ne viestinnälliset kulmat tai kärjet, millä lailla tuodaan sitä taiteilijan niin kuin ajatuksia. Näitä työstetään niin kuin sitten yhdessä, että sekin on aika iso osuus siitä meidän näyttelytuotannosta. Ja Hamissa ja uskon, että kaikissa niin kuin näissä isoissa museoissa, niin tämä on tärkeä periaate, että työstä maksetaan aina palkkio. Ja mä oon hirveän iloinen siitä, että OKM:ssä kehitettiin silloin tämä näyttelypalkkiomalli, että nyt on vaikea kuvitellakaan se tilannetta, että sitä ei ollut. Ja se on musta ollut hirveän tärkeä ja hieno avaus. Ja toivotaan nyt vaan, että se ei joudu leikkauslistalle, eli että se rahoitus varmistetaan jatkossakin. Ja niin.
Me sovitaan se näyttelysopimuksessa, se näyttelypalkkiomalli, mutta me ollaan sovellettu suoraan sitä ohjeistusta, joka tulee sieltä. Se on nykyään Museoviraston kautta, kun se menee hakuun. Ja kuvastokorvaukset maksetaan erikseen, sehän tulee ihan lain kautta, että sekin pitäisi olla itsestäänselvyys. Ja sitten me maksetaan itse asiassa myös niille taiteilijoille, jotka eivät ole kuvastossa, että niin kuin vastaavasti. Että se tuntuu silleen niin kuin yhdenvertaiselta. Tosin meidän näkökulmasta olisi helpompaa, että kaikki kuuluisi, niin sitten se menisi saman proseduurin mukaan, mutta tehdään se korvaus joka tapauksessa. Sitten on muita korvauksia. Joskus näitä tulee, yleensä nämä sovitaan kaikki näyttelysopimuksessa jo etukäteen, että liittyykö näyttelyyn minkälaisia esiintymisiä, on näyttelyinfoa, on niin kuin ehkä yleisöluentoa tai on haastattelu tai mitä milloinkin riippuen taiteilijasta, mutta ne vaihtelee ja nämä yleensä sovitaan toimeksiantosopimuksilla meillä. Ja sitten tämä julkisen taiteen hankkeet, niin ne on sitten meillä ihan oma asiansa sen takia, että me ei itse tuoteta niitä teoksia. Että Helsingin kaupunki on se tilaaja julkisissa teoksissa ja HAM on Helsingin kaupungin taideasiantuntija niissä. Eli nythän HAM säätiöitettiin vuoden alussa ja edelleen kuitenkin säätiön perustamisen yhteydessä päätettiin, että HAMin kokoelma, mukaan lukien julkiset teokset, niin jäävät sitten Helsingin kaupungin niin kuin omaisuuteen, eli kaikkien helsinkiläisten omaisuudeksi. Ja tämä aiheuttaa meillä jonkin verran byrokratiaa, mutta että tässäkin suhteessa me ei voida, niin kun voisi ajatella, että kun meillä on niin paljon työllistetään taiteilijoita julkisten hankkeiden osalta, niin siihen tämä ei taas valitettavasti ihan toimi tämä niin kuin meidän niin kuin, työsopimusmalli tai toimeksiantomalli, koska me ei olla se tilaaja. Mutta tästä vähän lisää kohta. Tässä kootusti taiteilijapalkkiot HAMissa, eli HAMin näyttelytoiminnassa on vakiintunut taiteilijapalkkiomalli, niin kuin mainitsin, ja OKM-avustus Museoviraston kautta HAMille oli siis tänä vuonna, tai saatiin tämä keväällä tämä avustus, niin aika huikeat 170 000 €, eli se tarkoittaa sitä, että me maksettiin palkkiona reilusti yli 200 000 tai siis niin kuin viime vuoden aikana. Nämä tulee vähän, tai viime vuoden ja tämän kevään aikana. Ja tämä johtuu siitä, että tämä oli biennaalivuosi, että meillä oli niin kuin 30 taiteilijaa mukana sit biennaalissa ja sitten oli paljon juuri sellaisia, joilla oli erilaisia esityksiä tai performansseja tai työpajoja ja josta sitten aina maksettiin erikseen ja oli myös kollektiiveja paljon mukana, niin sen takiakin tämä nosti tätä summaa ja itse asiassa oli jotain 250 000, mitä me maksettiin, että kaikkea me ei edes niin kuin tästä ehditty hakea, koska niitä oli joitakin asioita, sovittiin vähän myöhemminkin. Mutta että sehän tarkoittaa toi näyttelypalkkiomalli sitä, että museo tai näyttelyn järjestäjä maksaa sen 20% itse, että se on se, niin kuin se oma vastuuosuus. Ja julkisen taiteen projekteissa meillä on parhaillaan yli 80 taiteilijaa tai taiteilijaryhmää ja näissä on tosiaan sit erilainen palkkiosysteemi, koska tilaaja on Helsingin kaupunki. Ja nyt mä oon kuunnellut tätä tilaisuutta ja kiitos kun sain myöskin lukea sen teidän infopaketin etukäteen, niin kyllä mä mietin sitä, että mun mielestä tulevaisuudessa taiteilijoiden määräaikaiset työsuhteet vois olla kiinnostavia niin kuin pilotointeja meillä myös näyttelytuotantojen yhteydessä, että kyllä mä herkällä korvalla ja me halutaan kuunnella taiteilijakenttää ja niitä tarpeita. Sitten tietysti tulee mieleen niin kuin sit kysymyksiä, että no miten sitten niin kuin just tämä näyttelypalkkio, että sisällytetäänkö se kuukausipalkkaan, ehkä niinkin voi tehdä, mutta sen osuus pitäisi sitten eritellä, jotta me voidaan hakea sitä tukea sitten sieltä museovirastolta.
Me maksetaan nyt jo eläkemaksut toimeksiantosopimusten yhteydessä. Et sinänsä tämä ei toisi meidän kannalta kulurakenteessa mitenkään hirveän radikaali muutosta. Tietysti se työterveysasia on semmoinen, ja tietysti siitä tulisi meille riskiä, että jos sitten palkataankin siihen työsuhteeseen ja sitten meillä on deadline siellä ja sitten henkilö sairastuu ja miten me hommataan sijaiset ja muut, mutta kyllä mun mielestä nämä kaikki on ihan ratkaistavissa. Että jos tämä niin kun tuntuu kentältä niin kun kiinnostavalta asialta, niin mun mielestä me voitaisiin hyvinkin jossain vaiheessa kokeilla. Ja ehkä just sellaisessa voisi nyt ääneen kanssa ajattelen tässä, niin ehkä juuri sellaisen näyttelyn kohdalla, jossa taiteilijalla on niin kuin esityksellisyyttä mukana, jolloin se vaatii aika paljon sitä läsnäoloa, niin silloin se tuntuisi jotenkin loogiseltakin tällainen niin kuin työsuhteinen niin kuin malli. Mutta joo, mulla on tässä vielä muutama kuva. Meillä on tuo lokki tuolla tennarin lipan päällä edelleen. Tässä on sen installoinnista. Villu Jaanisa siellä lokin nokan päällä. Ja muutama tämmöinen kuva, jossa on keskustelua tai työpajan ohjaustilannetta, jota Jaakko Niemelä ja Helena Hietanen ja äsken oli Pavel Altheimer. Tai julkisen taiteen erityispiirteistä niin tämmöinen pieni tietopaketti, että tosiaan Ham on kuraattoriominaisuudessa niissä ja taideasiantuntijan roolissa. Ja nämä hankkeethan on pitkiä. Siis Helsinkihän rakentaa valtavan paljon ja sen takia meillä onkin näitä taidehankkeitakin paljon liittyen kaikkiin uusiin julkisiin rakennushankkeisiin, johon niin kuin, myönnetään aina tämä prosentti niin kuin taidehankkeisiin. Ja usein sitten, niin kuin tiedätte, niin rakennushankkeet tuppaa sitten meistä riippumattomista syistä venyä. Ja nämä onkin vähän kinkkisiä, uskon myös taiteilijan kannalta sitten, että se teos ei ehkä olekaan silloin esillä kun piti, vaan se rakennus valmistuu vasta muutaman vuoden kuluttua ja sitten vasta se julkistetaan. Että siinä on paljon sellaista sovittelua. Ja me toimitaan ehkä myös semmoisena, niin kuin, paitsi kuraattorin, niin hyvin paljon semmoisen niin kuin fasilitaattorin roolissa siinä kokonaisuudessa. Ja sitten tilaajavastuulaki ja sitten Helsingin harmaan talouden torjuntaohje, niin ne velvoittaa työn tilaajaa selvittämään, että sopimuskumppanit täyttää sopimusosapuolina työnantajina lakisääteiset velvollisuudet. Ja Helsingin tulkinta on nyt tästä se, että tilaajavastuulaki sovelletaan, kun hankinta liittyy rakentamiseen. Eli tuosta on nyt jonkin verran byrokratiaa tullut ja se tarkoittaa sitä, että tilaajana Helsinki edellyttää sitä, että taiteilijalla pitää olla Y-tunnus ja YEL tai vastaava eläkevakuutus ja lakisääteinen tapaturmavakuutus. Elikkä me ollaan nyt saatu neuvoteltua tämä, ja julkisen taiteen päällikkö Taru Tappola on saanut neuvoteltua sen, että alle 9 000 euron tilauksissa, eli käytännössä luonnosvaiheissa, niin Ham on niin kuin nyt saanut neuvoteltua sen, että ne voidaan maksaa verokortilla, mutta sitä ylittävät, eli sitten kun se palkkio on yleensä aina sit kuitenkin ton ylittävä, niin sitten käytännössä taiteilija joutuu olemaan yrittäjä, mikä on uskon tai niin kuin, että voi olla niin kuin haasteellista ja hankalaa, mutta tämä on semmoinen asia, mihin me ei ole pystytty vaikuttamaan nyt, että Helsingin kaupunki on se taho, johon voi sitten vedota, jos tätä haluaa tätä asiaa niin kuin muuttaa. Tässä on vielä yksi kuva Maria Stereosta tekemässä teostaan Ajaton. Ja nyt mä sitten ajattelen, että tässä on hyvä seminaarista toiseen rakentaa siltaa. Eli tervetuloa meille Hamiin 22. marraskuuta. Taiken ja Hamin järjestämä seminaari tilaajavastuulaki julkisessa taiteessa, niin siitä ei ole vielä tarkempaa ohjelmaa mun käsittääkseni julkaistu, vai onko? Paula Korte on julkisen taiteen osastolta täällä meillä. Siellähän on Vilma puhumassa. Eikö vain? On.
Niin. Kokemusasiantuntijana siellä Jussi Uurinen, jolta on hiljattain valmistunut julkisen taiteen teos Henna Paunu Emmasta, intendentti. Ja sitten Helsingin kaupungin lakimies, joka on ollut laatimassa tuota harmaan talouden estämisen ohjetta, mutta valitettavasti nimi häviää päästä, mutta erittäin loistava kattaus puhujaa ja tarkoitus mahdollistaa kysymyksiä ja keskustelua, että saadaan selvyyttä näihin tilaajavastuulakiasioihin. Joo, kiitos täydennyksestä, Paula. Ja tosiaan tarkoitin vaan, että sitä ei ole vielä sitä ilmoittautumis- ja sitä käytäntöä tarkemmin. Että noi puhujat on meillä tiedossa, mutta varmaan siitä tulee nyt niin kuin tarkempaa tietoa ihan lähitulevaisuudessa sekä Taiken että sitten niin kuin meidän kautta laitetaan sitä tietoa. Mun esitys päättyy tähän. Tuleeko tästä kysymyksiä? Tämä annan sulle mikin, niin sä voit. Kiitos. Kiitos Arja konkreettisista ja varmasti monelle hyödyllisistä ja kiinnostavista neuvoista. Nämä on aina hauskoja päästä kuulemaan, miten oikeasti käytännöt on ja hauska kuulla, että kiinnostus tällaisen mallin testaamiseen voisi olla. Päästetään lopuksi ääneen Suomen taiteilijaseuran puheenjohtaja Teemu Mäki, joka tulee kommentoimaan lyhyesti vielä tilaisuuden antia ja päättämään tilaisuuden meidän osaltaan. Ole hyvä, Teemu. Kiitos. Menen suoraan loppusanoihin ja peruutan sen jälkeen vähän. Loppusanoina sanoisin, että myönteisin mahdollinen kehityskulku kuvataiteilijoiden kannalta taloudellisesti Suomessa on se, että rakenteet muuttuisi niin, että taiteilijat sais huomattavan määrän tuloistaan teosten esittämisestä. Ja tämä tarkoittaa käytännössä sitä, että tekijänoikeustulot ja tekijänoikeustuloihin verrattavissa olevat tulot lisääntyisi merkittävästi. Tarkoittaa näyttelykorvauksia tai korvauksia vaikka museoiden kokoelmien internetlevityksestä ynnä muusta vastaavasta. Myös lainauskorvauksistahan tulee siivu kuvataiteen tekijöille. Tämän tyyppiset tulonlähteet, jotka on eräänlaisia tekijänoikeuskorvauksia tai käyttökorvauksia, jossa taiteilija saa toimeentuloa siitä, kun hänen teoksiaan katsotaan tai muilla tavoilla nautitaan. Ne on nykyisellään merkittävä tulonlähde taiteilijoille, mutta useimpien kohdalla niin pieni, että monet ammattitaiteilijatkaan ei tule edes ajatelleeksi sitä, että ai niin, kyllähän sieltä tulee joku raportti sieltä kuvastostakin kerran vuodessa. Toinen myönteinen mahdollisuus on juuri työpaikkojen ilmaantuminen kuvataiteilijoille. Eli tämä työsuhteisen työn lisääntyminen, jonka vuoksi tänään olemme täällä. Se liittyy tuohon edelliseen sikäli, että kun taiteilija tekee kuvataiteilija työtä työsuhteessa, niin se työsuhdehan on aina sellainen, jonka aikana tai päätteeksi sitten nämä työn tulokset levitetään yleisölle. Eli siinäkin se työsuhde on sidottu kiinni siihen, että joku tätä haluaa katsoa tai nauttia. Ja olisi mielekästä, jos tämän tyyppinen toimeentulo näiden pilottien kautta yleistyisi tuiki tavalliseksi. Menen jopa niin pitkälle, että ainakin henkilökohtaisena visiona tai jopa tavoitteena ajattelen, nyt kun lähinnä museoihmisten kanssa täällä olen, niin toivon, että taidemuseolaitos kehittyy samantyyppiseksi kuin laitosteatterit ja orkesterit. Laitosteatterit ja orkesterithan on sellaisia taidelaitoksia, joiden vuosimenoista tyypillisesti puolet tai yli puolet on taiteelliselle henkilökunnalle maksettavia palkkoja. On ne sitten vakituisessa työsuhteessa olevia taiteilijoita tai vierailevia solisteja tai mitä lie. Ja taidemuseolaitos tai instituutio on nykyisellään hyvin erityyppinen. Osittain museolain vuoksi, joka antaa taidemuseoille aivan erityyppisen tehtävän kuin vaikkapa sinfoniaorkestereille.
Ja taidemuseoiden vuosimenoista Suomessa me tiedetään, että 3 tai 4% on rahaa, joka päätyy taiteilijoille. Siis teoshankintojen tai tekijänoikeuskorvausten tai näyttelypalkkioiden tai muiden vastaavien kautta. Ja tästä näkökulmasta katsottuna taidemuseothan nykyisellään ei ollenkaan muistuta laitosteattereita ja orkestereita. Mutta toivon, että tässä suhteessa samankaltaistuminen tapahtuisi. No sitten peruutan vähän, että miksi haaveilen näin päättömiä tai outoja. Se liittyy siihen, että kuvataiteilijoiden pienituloisuus tai köyhyys, sehän johtuu monesta asiasta, mutta ehkä kun periaatteellisella tasolla se olennaisin on se yhteinen mielikuva siitä, että mistä kuvataiteilijan pitäisi saada se toimeentulonsa. Ja se yleinen mielikuvahan on, että teosmyynti, että miksei ne osaa tai halua tehdä sellaisia teoksia, joita ihmiset haluaisi ostaa, on hyvin yleinen kommentti, jonka kuulee niin päättäjiltä kuin taideharrastajilta tai kadun miehiltä tai naisilta. Mutta tämä on selvästikin ajatusvirhe, koska jos pysähdytte miettimään, että miten kuvataidetta nautitaan, miten sitä kulutetaan, niin sitähän nautitaan lähinnä katsomalla, ei ostamalla. Suomessa noin 5 miljoonaa ihmistä käy kuvataidekohteissa eli näyttelyissä vuodessa. Noin puolet on museovisiittejä, se toinen puoli on sitten lähinnä galleriakäyntejä. Ja tässä mielessä suomalaisethan todellakin on kuvataidekansaa. Ne kävijämäärät on suuremmat kuin esittävien taiteiden kävijämäärät yhteensä. Mutta ihmiset on tottuneet siihen, että tämä on eräänlaista ilmaisjakelua. Että gallerioihin voi mennä ilmaiseksi katsomaan ja nauttimaan ja museoihin mennään museokortilla. Ja tämä on se normaali tapa, jolla se taiteellinen vuorovaikutus tekijöiden ja yleisön välillä tapahtuu. Ja tämän lisäksi pienenä sivujuonteena on se, että joku haluaa jostain kumman syystä myös ostaa sen tekeleen sinne olohuoneeseen sohvan päälle tai jotain muuta. Se on hienoa, että sitä teosmyyntiä on ja se on meillä yhteisenä tavoitteena varmaan, että sekin lisääntyisi, mutta olisi epäloogista, suorastaan hullua ajatella, että se päätulonlähde olisi teosmyynti. Että semmoinen toiminta, jossa työn tulokset pääsääntöisesti jaetaan käyttäjille ilmaiseksi, on epäloogista ajatella, että se toimeentulon pitäisi kuitenkin tulla siitä, että joku haluaa ostaa sen, minkä voi nauttia ilmaiseksi. No, peruutan vielä enemmän. Sanon nopeasti listana ääneen, että mitkä ovat kuvataiteilijan mahdolliset tulonlähteet. Niitä on 6. Ja aloitan ankeimmasta eli sosiaaliturvasta. Suuri osa kuvataiteilijoista työskentelee toimeentulotuen tai työttömyysetuuden varassa joko suuren osan urastaan tai ajoittain. Me tiedetään, että noin puolet suomalaisista ammattikuvataiteilijoista tänäkin vuonna saa jotain sosiaaliturvan muotoa. No sitten on toinen tulonlähde on muut työt. On hyvin tavallista, että taiteen tekemistä rahoitetaan tekemällä jotain, niin kuin ennen vanhaan sanottiin, päivätyötä. Mullakin on kokemusta sekä professorin työstä että portsarin työstä ja monenlaisesta siinä välissä. Ne on kaikki ontuvia tapoja rahoittaa taiteen tekemistä. Jokainen taiteilija mieluummin haluaisi sen toimeentulonsa sitä taiteen tekemisestä, eikä jostain joko taiteeseen vähän liittyvästä työstä tai jostain ihan muusta työstä. Sitten on 4 taiteellista tulonlähdettä, joista tutuin on tietenkin se teosmyynti. Se on joko teosmyyntiä tai sitten teosvuokrausta, koska taidelainaamatoimintahan on Suomessa kehittynyt nopeasti ja on nyt jo merkittävä, liikevaihdoltaan merkittävä. Ja vaikka se on lainaamatoimintaa, niin pääosinhan se on oikeastaan taiteen myymistä osamaksulla ja siinä mielessä kuuluu enemmänkin teosmyynnin kategoriaan kuin vaikkapa käyttökorvausten kategoriaan. Sitten toinen tulonlähde on juuri se, mistä aloitin, eli vaikkapa tekijänoikeuskorvaukset tai voisi ajatella, että näyttelypalkkiotkin kuuluu tähän, vaikka ne on tarkkaan ottaen palkkioita, mutta taiteilijat oikeastaan kokee ne kun rahaksi, joka tulee siitä, että osallistuu johonkin näyttelyyn, eli on teoksia jossain esillä. Ja näiden määrä on
nopeasti kasvava, ja vaikka se on pieni, niin voisi ajatella, että pitkällä tähtäimellä tämä on aivan olennainen, varsinkin digitalisaation vuoksi. Koska näihin päiviin asti kuvataiteilijat on ajatelleet, että ei netin kautta tapahtuvasta levityksestä mitään voi saadakaan. Sitten tämä taidekokoelmien verkkolevitys, josta nyt on joitakin vuosia saanut taiteilijatkin tekijänoikeuskorvauksia, niin on niin kuin orastava uusi aluevaltaus, että okei, ei se nettikään ole ikään kuin menetetty taistelu, että kyllä sitäkin kautta tapahtuvasta levityksestä taiteilija voi saada jotain toimeentuloa. No sitten kolmas taiteellinen tulonlähde on tietenkin apurahat. Ja nyt kun työsuhteisesta työstä täällä puhuttiin ja oli hienoa kuulla kokemuksia ja näkemyksiä, niin sanoisin, että oikeastaan se työsuhteinen työ kuukausipalkalla taiteilijana, niin se on todella lähellä siitä apurahatyötä. Siis työskentelyä apurahalla työskentelemistä. Vaikka mielikuvissa nämä usein ajatellaan, että ne on aivan eri maailmasta. Mutta oikeastaan ne on hyvin lähellä toisiaan. Mä ajattelen, että oikeastaan se ainoa olennainen ero on se, että kun taiteilija työskentelee työskentelyapurahalla, niin siihen ei liity mitään takuuta siitä, että nämä työn tulokset sitten julkaistaan tavalla tai toisella. Mutta kun työskentelee työsuhteessa, niin siihen työsopimukseen liittyy tämä, että okei, nyt sä teet tätä puoli vuotta tai 3 kuukautta ja sitten meillä on avajaiset tai sä teet nyt tätä ohjaajan työtä 2 kuukautta ja sitten meillä on enskari ja näin poispäin. Tämä on oikeastaan, mä koen tämän taiteilijan kannalta se olennainen ero. Työskentelyapurahalla on hieno työskennellä, koska on täydellisen vapaa. Toisaalta sitten siinä on moni taiteilija kokee hankaluutena sen, että okei, nyt mä täällä kirjoitan näitä kirjoja tai teen näitä kuvataideteoksia ja nyt mä sitten vokottelen näitä julkaisijoita, että no haluaisitko julkaista tai laittaa esille, mitä olen maalaillut tai kirjoittanut tai joku on säveltänyt, mitä lie. Ja siihen työsuhteeseen työhön ei liity tätä riesaa tai hämmennystä, että no millä helvetillä nämä apurahalla tehdyt työt nyt sitten saadaan johonkin julkaistua. Lisäksi työsuhteeseen työhön yleensä liittyy jonkunlainen tuotantotuki, että se palkka riittää elämiseen ja työn tilaaja lisäksi maksaa ne tuotantokustannukset joko kokonaan tai osittain. Työskentelyapurahanhan tätä ei liity, koska työskentelyapurahan on tarkoitettu pelkästään elinkustannusten kattamiseen. No, apurahat on kun suomalaisen taidepolitiikan yksi kulmakivi, vaikka ne on kulttuuribudjetissa pieni siivu. No se on se tärkeä. Mutta sitten 4. ja viimeinen taiteellinen tulonlähde tosiaankin ovat nämä palkat. Ja se on niin erikoinen kummallisuus, että mä luulen, että jos Suomen taiteilijaseuran jäsenjärjestöjen jäseniltä, joita on 3200, jos niitä kysyttäisiin, mitkä on taiteilijan tulonlähteet, niin useimmat ei muistaisi mainita, että ai niin, voisin sitä saada palkkatulojakin taiteen tekemisestä, koska se on niin erikoinen kuriositeetti ja hyvin harvalla osunut koskaan kohdalle. Mutta mä laittaisin, en nyt ehkä aivan kaikkia toivoani, mutta niin suuret myönteiset odotukset nimenomaan näiden tekijänoikeuskorvausten lisääntymisen kohdalle ja työsuhteisen työn lisääntymisen kohdalle. Ja vaikka veli Markus sanoi, että rahaa on aina X määrä ja se voidaan jakaa monella tapaa, niin tämä ei mielestäni pidä paikkaansa. Että tämähän on yhteisistä päätöksistä kiinni, että myöskin rahaa voi tulla lisää tai sitä voidaan leikata puolet. Se on kiinni siitä, että millaiset rakenteet me nähdään hyviksi ja oikeudenmukaisiksi vaikkapa taiteen rahoituksen kohdalla. Ja lopuksi haluan rohkaisevana esimerkkinä muista taidelajeista mainita jälleen lainauskorvausjärjestelmän. Sehän on menestystarina. Aikoinaan oli niin, että kirjastolaitosta juhlittiin muuallakin kuin Suomessa joku sivistysvaltion tunnusmerkkinä ja siinä on olennaista se, että kaikkien saatavilla ilmaiseksi on ne kirjastojen sisällöt. Ja oli tapana ajatella, että sisältöjen tekijät olkoot kiitollisia tästä, koska välillisesti tämä myöskin tuottaa heille toimeentuloa, että ehkä sitten kirjanmyynti lisääntyy tai näin poispäin. Mutta jossain vaiheessa asia muuttui ja EU jo 90-luvun alussa kirjasi,
että sisältöjen tekijöille, eli silloin vain kirjailijoille, pitäisi ruveta maksamaan jonkunlaista kompensaatiota tästä kirjojen kirjastolevityksestä. Ja nyt 30 vuotta myöhemmin me ollaan jo tilanteessa, jossa Suomessakin valtion budjetissa on 15,5 miljoonaa joka vuosi lainauskorvauksiin. Ja se on rahaa, joka kokonaan päätyy sisältöjen tekijöille, lähinnä kirjailijoille, mutta myös muiden alojen taiteilijoille. Ja tämä 15,5 miljoonaa ilmaantui ikään kuin tyhjästä. Se ei ollut missään budjettimomentissa aiemmin, mutta sitten monenlaisen lobbaamisen ja EU-painostuksen vuoksi nyt se on siellä ja melko turvallisesti. Ja samanlainen kehityskulku on mahdollinen monissa muissakin kulttuuripoliittisissa tavoitteissa. Kiitos. Kiitos Teemu. Otetaan loppuun yhteisesti kaikille puhujille aplodit. Lämmin kiitos tilaisuuteen osallistuneille. Erityisen iso kiitos fiksuista puheenvuoroista kaikille puhujille, jotka avasivat monipuolisesti tätä teemaa eri näkökulmista. Opas löytyy verkkosivuilta ja toivotan kaikille mukavaa keskiviikkopäivän jatkoa myös striimin äärellä. Kiitos kuuntelijoille. Kiitoksia.